Hyvää puolta päivää ja tervetuloa seuraamaan tiedotustilaisuutta täältä Valtioneuvoston linnasta, jossa saamme katsauksen hyvinvointialueiden toimeenpanon tilanteesta. Aikaa sote- ja pelastustoimen palveluiden järjestämisvastuun siirtymiseen on tänään tasan 39 päivää. Tilaisuuden etenemistahti myötäilee varmasti tätä hyvinvointialueiden toimeenpanon tahtia, eli pari minuuttia aikaa jokaisella hyvinvointialueen johtajalla kertoa tilanteesta ja tunnelmista alueellaan. Osa aluejohtajista on täällä salissa paikalla ja osa tuolla linjoilla. Paikalla täällä ovat myös ministereistä Krista Kiuru, Hanna Sarkkinen, Thomas Blomqvist, Sirpa Paatero ja etäyhteydellä Krista Mikkonen. Lisäksi virkakunnasta paikalla ovat osastopäällikkö Kari Hakari ja valtiosihteeri Timo Reina. Viittomakielen tulkit tänään Katja Lagner ja Katja Vunki. Ja minä olen viestintäpäällikkö Annette Rinne sosiaali- ja terveysministeriöstä. Mainittakoon sen verran, että meillä saattaa olla striimin kanssa pieniä haasteita tänään, ja siellä striimin päässä ja etäyhteyksien päässä Zoomilla, niin älkää hätääntykö, vaan odotelkaa rauhassa, että yhteys palaa, eli teidän ei tarvitse tehdä mitään. Ja aloitussanat tilaisuuden saatteeksi perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru, olkaa hyvä. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Olen iloinen, että me olemme tässä tilanteessa ja tänään kertomassa, miten toimeenpano alueilla etenee. Emme ole rasittaneet suomalaisia toimeenpanon alkuvaiheessa, vaan nimenomaan tässä viime vaiheessa, jossa H-hetkeen enää ei ole kuin tuo muutama viikko. On ilo kuulla tänään myös kaikkien suomalaisten, miten toimeenpano alueilla etenee. Haasteet ovat melkoisia aivan varmasti jokaisella alueella. Jokaisella alueella on omat edessä olevat vaikeutensa, mutta myöskin varmasti se ilo, jota tässä tunnetaan eri puolella Suomea, kun näin isoa uudistusta tehdään, niin näkyy. Olemme hyvin tyytyväisiä siitä, että sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut tulevat hyvinvointialueiden yhteisiin käsiin ja sitä kautta turvataan nämä vahvemmat hartiat, joista uudistuksessa on ollut kyse. Jäädään kuuntelemaan hyvinvointialueiden alustusta ja sen jälkeen pääsemme vielä uuden kerran käyttämään yhteenvetopuheenvuoroja ministeriryhmän tasolla. Meillä on tänään sote-ministeriryhmä täällä paikalla ja niin ministerit kuin valtiosihteeritkin. Tältä pohjalta tänään lähdetään liikkeelle ja kuullaan, mitä hyvinvointialueilla tapahtuu. Ja myöskin HUSilla on osittain järjestämisvastuu ja sen takia kuulemme myös tässä tilaisuudessa HUS-yhtymä. Kiitoksia ministeri Kiuru. Ja hyvinvointialueen johtajat ja alueelliset tilannekatsaukset hyvinvointialueiden aikatauluhaasteista johtuen etenemme hieman epäloogisessa järjestyksessä, mutta palaamme maantieteelliseen karttanäkymään pohjoisesta etelään edeten näiden alun puheenvuorojen jälkeen. Ja aloitamme täältä salista ja puheenvuoro siis Pirkanmaalle ja Jukka Alasentie. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, arvoisat ministerit, hyvät kuulijat. Pirkanmaalla suhtaudutaan positiivisen myönteisesti tähän uudistukseen. Uskomme, että vaikka tässä ennen H-hetkeä niin on paljon asioita, jotka joudutaan ratkaisemaan, niin olemme luottavaisia siitä, että se muutos tulee onnistumaan. Nyt kuitenkin tarvitaan työrauhaa tälle uudistukselle. Uudistukselle pitäisi antaa mahdollisuus onnistua, näyttää kykynsä ja näyttää sen, että miksi se on tehty ja miten se saadaan toimimaan. Tästä lähtökohdasta me lähdemme liikkeelle. Suunnittelemme kestävää taloutta ja toimintavarmaa palvelutuotantoa. Ne on ne perussäännöt. Turvallinen siirtymä on se hokema, jota varmaan kaikki alueet käyttää tässä vaiheessa, mutta kestävä talous ja toimintavarma palvelutuotanto on niitä tavoitteita, joita me tavoittelemme. Tämä ei tapahdu itsestään, vaan vaatii muutoksia. Se vaatii kehittämistä yhdessä henkilöstön kanssa. Hyvin paljon asioita on kesken vielä vuoden vaihteessa. Työ jatkuu varmaan useamman vuoden ennen kuin voidaan sanoa ja tehdään johtopäätöksiä tästä uudistuksen kokonaisonnistumisesta. Mutta yhteistyössä kuntien kanssa, yhdessä henkilöstön kanssa, me teemme työtä maakunnan eteen, maakuntalaisten eteen, maakunnan elinvoiman eteen luottavaisena Pirkanmaalla. Kiitos. Kiitos muutosjohtaja Jukka Alasentie. Ja sitten annetaan puheenvuoro Etelä-Savoon ja
Santeri Seppälälle. Ole hyvä. Avaatko mikrofonin? No niin, kuuluuko nyt? Kuuluu hyvin, kiitos. No niin, arvon ministerit, hyvät kuulijat. Vuodenvaihde lähenee kovasti ja sitä kautta varmasti meillä kaikilla hyvinvointialueilla kiire myös kovenee. Etelä-Savon väestö on Suomen vanhinta ja palvelutarpeen kasvu on todella kovaa aina tuonne 2030-luvulle saakka. Etelä-Savon alue on eroa myös kaikista muista Suomen hyvinvointialueista sillä, että koostumme kahdesta entisestä sairaanhoitopiiristä ja meillä on myös iso erityishuoltopiiri. Ja sinällään se tuo meille huomattavasti haaste. Mutta kun me katsomme Etelä-Savon väestön vanhenemista ja palvelutarvetta, niin on täys fakta, että etelä-savolaisilla kunnilla ei ole soten osalta ollut kantokykyä ja mahdollisuuksia enää viimeisiin vuosiinkaan tai saatika 2030-luvulle mennessä. Voikin sanoa, että tämä on viimeinen mahdollinen hetki olla tekemässä tätä uudistusta etelä-savolaisten kuntien kannalta ja on hienoa päästä siihen aloittamaan. Meidän alueella on tehty jo paljon integraatiota, mutta kahden sairaanhoitopiirin ja ison erityishuoltopiirin yhdistämiseen liittyy merkittäviä haasteita myös tulevaisuudessa. Ja haluamme nostaa esimerkiksi tietojärjestelmien haasteen, jossa seuraavan kahden vuoden aikana Etelä-Savossakin lähes 900 tietojärjestelmästä tulemme puristamaan toimintaan jäljelle jääväksi noin 350 järjestelmää. Tämä tarkoittaa tietysti sitä, että lähivuodet on täynnä suuria muutoksia ja toki myös näihin liittyviä muutoskustannuksia, jotka pitää pystyä turvaamaan. Väestön kannalta turvallinen siirtymä on varmasti meillä kaikilla tärkeintä, mutta pitää tietysti nyt tosiaan muistaa se, että vasta lähivuosina pystytään toteuttamaan se suuri muutos asiakkaiden palvelulle ja sille tulevaisuudelle, mitä hyvinvointialueet on tekemässä. Etelä-Savo toivoo, että rahoitus pystytään turvaamaan sillä tavalla, että palveluista pystytään pitämään kiinni ja näissä pystytään huomioimaan vaikkapa valitettava koronaepidemia, joka on jäämässä hyvinvointialueiden pysyväksi palvelutarpeen kasvuksi. Kiitämme sitä, että etelä-savolaisten sairaalaverkon asia on huomioitu myös hallituksen toimesta. Näillä viesteillä Etelä-Savosta kiitoksia. Kiitoksia Etelä-Savo. Ja sitten annetaan puheenvuoro Kanta-Hämeelle ja Olli Naukkarinen. Nostatko Olli käden ylös sieltä, niin löydän sinut tältä listoilta. Näin, eli Kanta-Häme ja Olli Naukkarinen, ole hyvä. Kiitoksia, kuuluuko ääni? Hyvin kuuluu, kiitos. Kiitoksia arvoisat ministerit. Mukava, että pääsin käymään. Olen täällä Riihimäellä pitämässä henkilöstötilaisuutta ja tulin siitä tauolle tähän. Kanta-Hämeessä vastaanotetaan 6500 työntekijää vuodenvaihteesta 15 eri organisaatiosta ja lähdemme oikeastaan aika lailla tyhjältä pöydältä liikkeelle. Ei ole kauheasti valmiina. Kuntayhtymiä tai on, mutta ne ovat hajallaan ja sen vuoksi niin olemme päätyneet ratkaisuun, jossa vain aivan välttämättömät asiat pyritään tekemään tämän muutoshallinnan vuoksi vuodenvaihteessa, eli palkat saadaan maksuun, asiakasmaksut saadaan lähetettyä oikein liikkeelle ja niin edelleen. Toimeenpanoa voisi kuvata konkreettisen pisteen toimeenpanoksi tällä hetkellä. Nyt kysytään sellaisia asioita kuin, että millä tankataan kotihoidon autoja ja mistä saa kirjekuoreen, jossa postimaksu on maksettu, kuten aina tällaisessa tilanteessa muutosvaiheessa. Kanta-Hämeen talousarvio lähtee 31 miljoonan alijäämästä liikkeelle ja meillä on rakentumassa uusi sairaala ja hankkeeseen on 80% kuluista sidottu sairaanhoitopiirin aikana ja vastaanotamme sen nyt. Ja tämän vuoksi lainsäädännön nojalla meidän täytyy sitten valtiovarainministeriölle tehdä oma tasapainotusohjelma toukokuun puolessa välissä. Mä oon kuitenkin hyvin luottavainen sen suhteen, että Kanta-Häme onnistuu tässä tekemisessä. Meillä on luotu ohjelmaan puitteet, jolla talous saadaan 3 vuodessa
tasapainoon ja lähtötilanne on se, että olemme Suomen kolmanneksi edullisin tällä hajanaisella palvelujärjestelmällä. Nämä suunnitelmat ja kaikki, mitä tässä täytyy tehdä, niin tehdään aivan poikkeuksellisen sumuisessa tilanteessa, kuten varmaan kaikkialla. Me emme käytännössä tiedä, mikä on lähtötilanteemme ensi vuoden alussa. Täytyy odottaa, että kuntien perintö valmistuu tilinpäätösten muodossa. Ja meidän on katsottava, että mikä osa tästä pohjasta, kun nyt paljon on julkisuudessa rahasta puhuttu, niin mikä osa siitä on tällaista pandemian aiheuttamaa kertaluontoista kulua, joka poistuu, ja mikä on rakenteellista, joka on myös rakenteellisesti tasapainotettava. Tämä jälkimmäinen on aina vaikeampi. Viime viikolla meillä johto kokoontui viimeistelemään strategiaa, ja uskallan kyllä sanoa, että tunnelma niiden henkilöiden toimesta, jotka vievät tätä eteenpäin ja rakentavat, niin on tosi innostunut. Tässä halutaan onnistua. Loppuun sanon, että valtiovallalta kovasti toivoisin tämmöistä ennakoitavaa, johdonmukaista ja eteenpäin katsovaa johtajuutta tässä tilanteessa. Ja ennen kaikkea sitä, että katsottaisiin kokonaisuutta. Kaikki meitä ohjaavat ministeriöt hoitaa sen oman tonttinsa oikein hyvin tällä hetkellä, mutta tilanne on mielestäni vähän sellainen niin kuin eronneella avioparilla, että nyt kun tämä hyvinvointialue, joka alkaa olla ylioppilaan ikäinen, lähtee maailmalle, niin edelleen toistensa metkut tuntevat ministeriöt riitelee vähän lapsen kautta tässä. Eli täytyisi saada niin, että valtioneuvosto muodostaisi kokonaisohjauksen, jolloin tämä niin kuin ei näkyisi kansalaisille ihan niin poukkoilevana tämä tilanne. Innostuneesti eteenpäin ja rohkenen tämän sanoa, että kokonaisohjauksella saavutettaisiin paljon. Kiitoksia. Kiitos Olli Naukkarinen, Kanta-Häme. Ja sitten vuoroon siirrymme siis tuonne pohjoiseen, eli Lappi ja Jari Jokela. Ole hyvä. Kiitos arvoisat ministerit, hyvät kuulijat. Terveisiä tuolta Suomen suurimmalta ja korkeimmalla tasolla olevalta hyvinvointialueelta, ainakin kun tuota karttaa katsotaan. Ehkä myöskin yksi niitä hyvinvointialueita, jotka lähtevät liikkeelle haasteellisimmasta tilanteesta. Meillä on 27 sosiaali- ja terveyspelastuspalvelujen järjestäjää, joka määrällisesti ei ole paljon, mutta niin kuin tuolla Etelä-Savossakin meillä on 2 sairaanhoitopiiriä, erikseen erityishuoltopiiri. Ja sen lisäksi meillä ei ole myöskään paras-hankkeen aikana toteutettuja laajan väestöpohjan alueita, eli meillä käytännössä lähes kaikki kunnat järjestävät sosiaali- ja terveyspalvelunsa omillaan. Yhteistyörakenteita ei ole isommasti alueellisia, paikallisia, mutta ei myöskään näitä integroituja koko aluetta koskevia kuntayhtymärakenteita. Kuitenkin, ja ehkä vielä se ero muutamaan muuhun alueeseen meillä on, että siinä vaiheessa, kun Sipilän hallituksen uudistus kaatui, niin meillä myöskin valmistelutyö pysähtyi totaalisesti uudistuksen osalta ja käynnistyi vasta sitten tuossa viime vuonna, kun alkoi näyttää siltä, että uudistus viimein kauan kaivattuna on toteutumassa. Haasteita on tämän hajanaisen rakenteen pohjalta jo siinä, että saadaan lähtötiedot talousarvion pohjaksi riittävän ehyenä ja oikeana. Ja rahoituksen riittävyys kaikkinensa on haaste, niin meillä kuin kaikilla muillakin alueilla. Olemme iloisia siitä, että hallitus on tuohon sairaalarakenteeseen lisärahoitusta luvannut, mutta sitten, jos tuo tieto tuli viime viikolla, niin tämän viikon alussa tulivat uudet rahoituslaskelmat, jossa Lapin rahoitus on 10 miljoonaa, lähes 11 miljoonaa euroa pienempi kuin edellisissä laskelmissa. Eli voisi sanoa näin, että muutama miljoona tuli ja vielä useampi lähti pohjista pois, mutta tämä nyt on tätä valmisteluvaihetta. Oma iso erilliskysymyksensä on tuo laaja erikoissairaanhoidon ulkoistus Länsi-Pohjan alueella. Meillä on 2 selvitysmiestä tekemässä arviota siitä, mitä tuolle Mehiläinen Länsi-Pohja-sopimukselle on tarpeen tehdä. Siitä selvitystyöstä tuloksia on saatavilla.
Kaikesta tästä huolimatta meillä turvallinen siirtymä näyttäisi olevan toteutumassa niin meillä kuin muuallakin. Jossa nyt keskeiset asiat on se, että ensinnäkin palvelut jatkuvat asukkaiden palvelujen käyttäjien näkökulmasta keskeytyksettä ja ongelmitta, että henkilöstö saa palkkansa. Ensimmäinen palkanmaksupäivä on perjantai 13. päivä tammikuuta ja muutamia palkanmaksupäiviä on varattu sinne tammikuun loppupuolellekin niin, että jos siinä jotakin häiriötä tulee, niin korjausliikkeitä pystytään tekemään. Ja tietysti se, että hyvinvointialue pystyy lähettämään laskunsa ja maksamaan laskunsa, niin on se turvallisen siirtymän minimitavoite. Olen käyttänyt sellaista vertausta meidän henkilöstölle, että muuttovalmiiseen taloon pääsette kyllä, siellä on huoneita, joissa pystyy asumaan, mutta se ei ole mikään talopaketti, jossa kaikki olisi valmiina niin, että täysillä pääsee asumaan, vaan tapetteja puuttuu seinistä ja listoja lattian rajasta ja niin edelleen, mutta muuttamaan pystyy ja sitten viimeistelytöitä tehdään ensi vuoden puolella. Kiitoksia Jari Jokela Lappia. Sitten annetaan puheenvuorossa tullaan kartalla alaspäin Pohjois-Pohjanmaalle strategia- ja talousjohtaja Anu Vuorinen. Nostatko Anu Vuorinen kättä ylös, niin annetaan sinulle puheenvuoro. Näin, ole hyvä. Kiitoksia paljon arvoisat ministerit ja muut kuulijat. Olen tosiaan Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueen strategia- ja talousjohtaja Anu Vuorinen ja tuon meidän hyvinvointialueen johtajan Ilkka Luoman terveiset tähän tilaisuuteen. Pohjois-Pohjanmaalla hyvinvointialue strategia ja sote-järjestämissuunnitelma on hyväksytty ja viimeisimpänä eilen aluevaltuusto hyväksyi pelastustoimen palvelutasopäätöksen. Pohjois-Pohjanmaalla meillä organisaation johtamisrakenteet uudistuvat merkittävästi kuntien ja kuntayhtymien nykyisistä ja lähdemme liikkeelle heti vuoden alusta tuon uuden organisaatiomallin mukaisesti. Meillä keskeiset rekrytoinnit ovat tehty tai etenemässä ja poliittinen ohjaus alueella on toimivaa. Pohjois-Pohjanmaa lähtee liikkeelle, kuten edellisetkin hyvinvointialueet, varsin haastavasta taloudellisesta tilanteesta. Ensimmäisen vuoden ennakoitu alijäämä on noin 56-60 miljoonaa euroa ja tämä kyllä todella haastaa meitä tasapainottamaan taloutta uudistuvien rakenteiden ja toimintamallien kautta. Lisäkirittäjänä meille tähän tasapainotukseen toimii lisälainanottovaltuuden ehtona oleva tuottavuus- ja taloudellisuusohjelma. Meillä Pohjois-Pohjanmaalla kehittämistyötä, tiedolla johtamista tukee meidän yhteinen ESCO, asiakas- ja potilastietojärjestelmä, jonka vaiheittainen käyttöönotto meillä etenee hyvin ja suunnitellusti. Pohjois-Pohjanmaalla on rakenteilla myös mittava uusi yliopistollinen sairaala ja siihen liittyvä toiminnallinen uudistamisohjelma. Ja uskomme vakaasti, että tästä saamme hyvinvointialueiden palveluihin ja rakentamiseen vahvaa tukea. Pohjoisella YTA-alueella yhteistyö on toimivaa ja meillä YTA-sopimus onkin etenemässä nyt hyvinvointialueella sitten päätöksentekoon jo joulukuussa 2022. Pohjois-Pohjanmaa on yksi Suomen nopeimmin ikääntyvistä hyvinvointialueista, vaikka tällä hetkellä olemme sieltä nuorimmasta päästä. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä haastaa meillä sekä väestön ikärakenteen että henkilöstön eläköitymisen myötä toimintaa ja taloutta. Henkilöstön saatavuudessa sekä veto- ja pitovoimassa onnistuminen on meille aivan kriittisen tärkeää. Pohjois-Pohjanmaa on yksi Suomen sirpaleisimmista hyvinvointialueista. Meillä on 19 sote-järjestäjää, 2 pelastuslaitosta, 30 kuntaa ja pitkät etäisyydet. Tämä näkyy meillä muun muassa haasteina tietojärjestelmien yhtenäistämisessä ja myös merkittävissä muutoskustannuksissa. Päätöksenteko etenee meillä hyvinvointialueella vauhdilla. Nyt joulukuussa on viikoittain toimielinten kokouksia. Niissä on ruuhkaa muun muassa liittyen kriteereihin, soveltamisohjeisiin ja hankintoihin. Kaiken kaikkiaan voi todeta, että Pohjois-Pohjanmaalla uudistusta viedään yhteistyössä valmistelijoiden, kuntalaisten, kumppaneiden kanssa suunnitellusti niin, että uskomme, että hallittu ja turvallinen käynnistyminen on vuoden alussa mahdollista. Tässä Pohjois-Pohjanmaan terveiset. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten katsetta vähän sinne idempään Pohjois-Suomeen, eli Kainuuseen. Ja sieltä puheenvuoron käyttää viestintäpäällikkö Terho Pekkala. Ole hyvä. Laitatko? Joo. Hyvää keskipäivää. Sijaistan tänään
hyvinvointialueen johtaja Jukka Lindberg. Ja jos ministerit ovat läsnä, oli, että Kainuun hyvinvointialueella on kaiken kaikkiaan hyvä valmius toiminnan käynnistymiseen 1. tammikuuta. Aloittava organisaatio ja johtamismalli on hyväksytty. Henkilöstön, omaisuuden, vastuuden ja velvollisuuksien siirrot on valmisteltu. Virkojen perustaminen on tehty tai tekeillä. Ja ICT-valmistelu on hallinnassa ja järjestelmät toiminnan käynnistämiseksi on varmistettu. Merkittäviä riskejä näihin liittyen ei ole tällä hetkellä tunnistettu. Talous- ja toimintasuunnittelu on meneillään. Vuoden 2023 budjetin alijäämäarvio on noin 33 miljoonaa euroa ja tähän liittyvä arvio lisärahoitustarpeesta on jo annettu ministeriölle. Investointisuunnitelmaa kootaan parhaillaan näiden välttämättömien rakennusinvestointien osalta. Nämähän eivät ole siis hyvinvointialueen kehittämiä tai suunnittelemia, vaan meille siirtyviä investointivelkaan liittyviä välttämättömiä kohteita. Strategia on valmis. Se on hyväksytty eilen aluevaltuustossa. Sitä täydentävät lakisääteiset suunnitelmat valmistuu helmimaaliskuun aikana. Hyvästä valmiudesta huolimatta, niin haasteitahan ei meiltäkään puutu. Niistä muutamia: kasvava palvelutarve vähenevässä väestössä ja lähipalvelujen turvaaminen varmasti niitä isoimpia. Niukka rahoitus ja kovat kustannuspaineet ja etenkin vaikea henkilöstötilanne, johon ei nopeita ratkaisuja ole nähtävissä. Näihin siis uudistuminen on välttämätöntä, mutta toki velvoitteista suoriutuminen edellyttää myös realistista tarveperusteista rahoitusta. Ja näihin kaikkiin vastataksemme olemme tähän uuteen strategiaan määritelleet tiettyjä painopisteitä otsikolla huolenpitoa itsestä ja muista. Siinä keskeisiä ovat asukkaiden oma osuus hyvinvoinnin ja turvallisuuden vahvistamiseksi, erityisesti johtamisen ja henkilöstöhyvinvoinnin kehittäminen, rohkea monipuolinen uudistuminen ja vaikuttavuus kaiken toiminnan perustana. Tässä keskeiset terveiset Kainuulta ja mikäli kysymyksiä olen valmis vastaamaan sitten parhaani mukaan. Kiitos. Kiitoksia. Kysymykset otetaan sitten tässä tilaisuuden päätteeksi. Kiitoksia Kainuuseen ja sitten tänne Framille voisi tulla Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa ja mikäli Etelä-Pohjanmaa on siellä linjoilla, niin voisi valmistautua sitten, mutta tervetuloa vaan tänne Keski-Pohjanmaan. Eli meillä on täällä Pohjanmaalta Marina Kinnunen, hyvinvointialueen johtaja ja sitten Keski-Pohjanmaalta vastaava johtajaylilääkäri Tuula Rajaniemi. Ja lähdetään liikkeelle Pohjanmaa Österbotten. Marina Kinnunen, ole hyvä, varsågod. Tack, ärade ministrar, hej till er alla. I Österbotten så tycker vi att på strategisk nivå är vi färdiga. Alla viktigaste dokument har vi redan godkänt och de som man inte ännu har så de är på väg dit. Meillä Pohjanmaalla näkymä ensi vuoteen on aika hyvä. Me ollaan jo näitä kipuasioita saatu testata tänä vuonna, kun olemme aloittaneet vuoden alussa kuntayhtymänä. Eli sillä tavalla koemme, että meillä on näkymä hyvä siihen, mitä ensi vuoden alku tuo. Olika riskområdena vet vi att vi kommer att ha. I IT har vi flera saker som är ännu ogjort. Och vi har också varit tvungna att göra plan B, att hur kommer vi att göra om vi inte hinner. Men där ser vi ändå att med det här plan B kommer vi att hantera i början av nästa år. Och så får vi ändå i skick dem med tiden. Vi vet att vi kommer att ha problem i början av nästa år också med förvaltningsmässiga ärenden. Vi vet att det kan komma problem med lönebetalning. Men var vi har kommit bättre är det att vi vet hur vi hanterar snabbt de här olika frågor som kan komma fram i början av året. Det är ett historiskt stort ändring och det gör allt att det går smidigt, men vi vet också att det kan komma olika problemområdena. Yksi merkittävimmistä haasteista Pohjanmaalla on ehdottomasti talous. Eilen juuri hallitus on hyväksynyt 28 miljoonaa alijäämäisen budjetin ja myöskään kolmen vuoden näkymällä se ei Pohjanmaalla helpota, vaan ollaan miinus 60 miljoonassa.
Ehkä se haaste on myös siinä, että meillä on hyvin selkeä näkymä siihen tämän vuoden taloustilanteeseen, joka meillä tulee näillä näkymin olemaan ylijäämäinen, eli myöskään sieltä ei ole tulossa helpotusta. Ja meidän näkökulmasta näyttää, että siellä on merkittäviä eriä, joita ei ole huomioitu tässä rahoitusmallissa, joka aiheuttaa tämän alijäämän, joka meillä tulee. Olemme toki valmistautuneet myös siihen, että jos uutta rahaa ei tule, niin meillä on tulevaisuus- ja sopeuttamisohjelma yhdessä alueen päättäjien ja väestön kanssa tekemisillä niin, että se hyväksyttäisiin sitten ensi vuoden kesäkuussa. Kaikesta huolimatta uudistus on ehdottomasti tarpeen ja uskon, että Pohjanmaan ihmiset saavat yhdenvertaisempia palveluita tulevaisuudessa ja siitä on jo paljon positiivisia pilkahduksia tänä vuonna. Kiitos. Kiitos ja annetaan sitten puheenvuoro johtajaylilääkäri Tuula Rajaniemi Keski-Pohjanmaa. Kiitos. Arvoisat ministerit, hyvät muut kuulijat, Soite Keski-Pohjanmaalla on aloittanut tämän sote-integraation jo vuonna 2017, eli me jatkamme sillä samalla tiellä. Asiakkaat ja potilaat eivät juuri huomaa. Meidän integraatio toimii kohtuullisen hyvin, totta kai sitä voidaan aina parantaa, ja meidän tämän hetken haaste on se, että kuinka me se pelastus ja sote yhteen integroidaan. Me ollaan hyväksytty strategia ja visiot jo kesän alussa ja jatkamme sitten tästä eteenpäin niin nopeasti kuin päästään. Osittain palvelustrategia on jo valmis, mutta lopullisessa muodossa sitä ei ehkä hyväksytä vielä tänä vuonna. Meillä siellä palkanmaksun tai asiakas- ja potilasmaksujen suhteen ei ole ongelmia, koska olemme jo niin pitkälle yhdessä toimineet. Meidän ongelmat on sitten tällaisia ehkä pieniltä kuulostavia, mutta meidän mittapuussa isoja asioita, kuinka sopimuspalokunta toimii, kuinka me saadaan se jatkumaan, nämä sopimukset, mitä tehdään, miten huomioidaan, että ne ovat meidän henkilökuntaa osittain, nämä sopimuspalokuntalaiset, sitten kuinka se ruokahuolto, kun joka on ennen ollut kunnan kanssa yhteistä, niin nyt me sitten rakennetaan semmoisia pieniä keittiöitä sinne pitkin maakuntaa, ja tämä on tietysti ihan pientä verrattuna niihin suuriin ongelmiin. Talous on varmasti ongelma meilläkin, erityisesti kun meillä on siirretty sitä rakentamista, ja nyt se olisi se viimeinen hetki rakentaa, ja se kuormittaa meidän tulevia vuosia merkittävästi, eikä sitä yhtään vähennä se, että omistajakunnat ovat viime viikolla ilmoittaneet, että he haluavat edellisten tilikausien ylijäämät heille jaettavaksi. Tänä vuonnakin me teemme ylijäämää, koska olemme tehneet kustannuslaskemaa määrätietoisesti eri toiminnoissa. Meillä on erinomaista pitkäjänteistä työtä siihen tehty, mutta tämä tietysti tulee entisestään vaikeuttamaan meidän investointeja, jos me palautamme meidän mittapuussa kuitenkin merkittävän yli 4,5 miljoonaa aikaisempia vuosia, ja tältä vuodelta ennuste on noin 10 miljoonassa, joka me kaikki palautetaan. Mä näen turvallisella mielellä, Soitena jatkamme, vaikka kansalliskielinimilautakunta oli jotakin muuta mieltä meidän nimestämme, mutta se on meidän asiakkaille ja potilaille ja heidän omaisilleen niin tuttu, että emme halua sitä muuttaa. Tässä lyhyesti. Kiitos. Kiitoksia Tuula Rajaniemi, ja Etelä-Pohjanmaa on paikalla. Arvoisat ministerit, hyvät läsnäolijat, Etelä-Pohjanmaa kuuluu näihin niin sanottuihin sirpale maakuntiin, eli meillä 12 eri palveluntuottajaa laitetaan yhteen. Meillä on siellä kuntaa, kuntayhtymää, liikelaitosta ja yksi iso kokonaisulkoistuskin, eli se on lähtökohta tulevaan vuoteen. Valmistelu Etelä-Pohjanmaalla on edennyt erittäin hyvin. Eilen aluevaltuusto hyväksyi hyvinvointialueen ja palvelustrategian, ja talousarviovalmistelu on para-aikaa meneillään. Talousarvio me tullaan käsittelemään tietoisesti ihan vuoden lopulla vasta 19. päivä joulukuuta, ja nyt kun näitä viimeisiä rahoituslaskelmia katsotaan, niin ihan hyväkin, että lykkäsimme sen käsittelyn mahdollisimman loppuvuoteen. Talousarviotilanne näyttää siltä, että me teemme 32 miljoonaa reilusti alijäämää ensi vuonna, ja siihen liittyen jo talouden tervehdyttämistoimenpiteitä
on tässä aloitettu, ja varsinkin kun saadaan talousarvio tehtyä, niin sen jälkeen tätä tullaan erityisesti jatkamaan. Muilta osin valmisteluun liittyvät kysymykset, jos ajatellaan niitä, mitä nyt julkisuuteen Etelä-Pohjanmaalla nousee keskusteluun, niin lähinnä ne asiat liittyvät tällä hetkellä kiinteistöihin ja vuokra-asetukseen ja siihen, että millä tavalla kiinteistöihin liittyvät kustannukset hyvinvointialueella kehittyvät tulevina vuosina. Kaikkineen meillä on erittäin hyvä tunnelma ja sellainen kehitysmyönteinen ilmapiiri huolimatta näistä haasteista. Me tiedetään THL-arviointikertomuksista ja muista, että mitkä ne Etelä-Pohjanmaan haasteet on, ja niihin me aiomme myöskin puuttua sitten, kun tätä talouden tasapainottamisohjelmaa viedään läpi. Ja varmasti niin kuin joka puolella muuallakin, niin tässä kohtaa on se tunnelma, että tuntee, että vauhti kiihtyy, ja veikkaan, että se kiihtyy vielä loppuvuotta kohti lisää. Kiitos. Kiitoksia. Sitten tänne voi tulla Keski-Suomen toimialajohtaja sotesta Kati Kallimo ja Pohjois-Savon Marko Korhonen. Ja annetaan ensimmäisenä puheenvuoro sitten sinne Keski-Suomeen. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat ministerit ja hyvät muut läsnäolijat, terveiset Keski-Suomesta. Keski-Suomi on Suomi pienoiskoossa oikeastaan kaikilla mittareilla. Me järjestetään palveluja ensi vuoden alusta noin 270 000 asukkaalle, ja työntekijöitä meillä tulee olemaan noin 11 500, ja aina kun euromäärä pitää mainita, niin noin miljardin budjetilla lähdetään liikkeelle. Meilläkin lähdetään pirstaleisesta rakenteesta. 28 eri organisaatio järjestää tällä hetkellä palveluja, ja kaikki oikeastaan hallinnon rakenteet, mitä nyt Suomessa voi olla, kuntayhtymät, liikelaitokset ja muut löytyy meiltä, joita sitten ruvetaan rakentamaan ja siirtämään sinne, tai purkamaan ja siirtämään sinne hyvinvointialueelle. No, Keski-Suomen hyvinvointialueen ensimmäinen kivijalka, hyvinvointialueen strategia, hyväksyttiin jo kesäkuussa. Aluevaltuusto otti tämän työkseen heti valtuustokauden käynnistyessä, ja siltä osin sitten olemme lähteneet sen strategian mukaisesti rakentamaan meidän hyvinvointialueen organisaatiota, ja henkilöstöorganisaatio ja lopulliset toimielimet alkaa olemaan valmiina, ja ne on nyt hyväksytty sitten meillä aluevaltuustossa. Palvelustrategiaa, palveluverkkotyötä käynnistämme sitten ensi vuoden alussa, kun saadaan organisaatio ylös ja järjestämisvastuu siirrettyä. Toimielinrakennetta meillä on tehty pitkällä kaavalla, aika monella hyvinvointialueella on lähtenyt jo monet toimielimet tekemään päätöksiä. Meillä on aluehallitus ja aluevaltuusto ollut tämän vuoden aikana päätöksentekeviä toimielimiä, ja siltä osin sitten tulevana vuonna meillä starttaa 3 järjestämislautakuntaa ja muutama jaosto sitten vielä lisäksi, eli kaiken kaikkiaan meidän varsinainen toimielinrakenne käynnistyy sitten ensi vuoden alusta, ja se on tehty luonnollisesti myös tuon strategian pohjalta sitten ja sitä tukien. No, kolmas kivijalka, kuten näissä aikaisemmissakin puheenvuoroissa on tullut, talousarvio on valmistumassa ja valmisteilla, ja alijäämäinen 40 miljoonaa euroa, se on myös meillä, ja tietysti luonnollisesti sitä tulevaisuutta kun katsellaan, niin tuottavuusohjelmia kaikki varmasti lähtee miettimään, ja hyvin semmoisessa sumuisessa näkymässä mennään myös talouden osalta sinne järjestämisvastuun vastaanottoon ja vuoteen 2023. No, neljäs kivijalka, ja ehkä tietysti sitten se tärkein, on meidän asiakkaat, potilaat, joiden hoidon jatkuvuus tulee meidän kaikkien turvata, ja turvallinen siirtymä on täälläkin mainittu jo monta kertaa. Se on meidän kaikkien yhteinen tehtävä organisaatiossa huolehtia siitä, että asiakkuudet siirtyy turvallisesti sinne hyvinvointialueelle, palvelut jatkuu ja hoitosuunnitelmia toteutetaan edelleen aivan entiseen malliin. Palveluiden myöntämisperusteet hyvinvointialueen perusteella on meilläkin tänään parasta aikaa aluehallituksen käsittelyssä, ja yhdessä talousarvion kanssa sitten luodaan sitä pohjaa, miten siellä hyvinvointialueella palveluita järjestetään. Kaiken kaikkiaan meilläkin yleistilanne on työntäyteinen, kiireinen, mutta odottava ja innokas, eli hyvillä mieli ollaan siirtymässä hyvinvointialueelle. Kriittiset asiat saadaan varmasti valmiiksi. Tiukkaa priorisointia, niin kuin kaikki joudumme myös me tekemään, mutta hyvillä mielin siirrytään jatkorakentamaan hyvinvointialuetta ja ottamaan vastaan sosiaali- ja terveydenhuollon ja pelastustoimen järjestämisvastuu. Kiitos. Kiitos. Ja Keski-Suomesta Savoon, Pohjois-Savo ja Marko Korhonen. Ole hyvä. Kiitoksia, arvoisat ministerit.
savolaisittain tai kuuluu aloittaa kaikki nämä puheet sille, että Pohjois-Savon hyvinvointialue on aloittamista vaille valmis. Yhdyn kaikkiin edellisiin kommenteihin siitä, että mitenkä järjestäytyminen on lähtenyt käyntiin ja edennyt. Nostaisin muutaman asian kuitenkin esille, mitä ei ole ehkä niin vahvasti tullut vielä esille. On tuo henkilöstöpolitiikan pelikenttä kokonaisuudessaan, että 12,500 henkilöä, mutta siihen liittyvät kaikki muut viestinnälliset haasteet, pelot, uhat, ajatukset siitä, että miten tämä homma tulee menemään, irtisanomisuhat sun muut, niin ollaan aika paljon semmoisessa ihmiselämän perusmytologiassa kiinni, ja sen näiden haasteiden taklaaminen on sitten ihan oma asia. Ja työkyvyn johtaminen ja työhyvinvointiasiat on meillä ainakin ollut tosi voimakkaasti edellä ja esillä, ja se täytyy niin kuin huomioida tässä talouskurimuksen ikään kuin, tai taloushaasteiden rinnalla. Pohjois-Savo on yksi näitä alueita, joka lähti hakemaan vapaaehtoisesti lisälainanottovaltuutta, ja meillä tuottavuus- ja taloudellisuusohjelma saatiin valmiiksi ripeällä aikataululla hyvin nopeasti valtiovarainministeriön lempeällä ohjauksella. Se valmistuu aikataulussa ja taloudelliset tavoitteet ovat erittäin tiukat, mutta uskomme niihin, että ne on saavutettavissa. Pohjois-Savo yrittää päästä nollatulokseen, mutta emme millään tavalla tarkoituksellisesti halunneet päästä ringin keskelle mitenkään ainakaan mukuteltaviksi. Kyllä meillä on ihan tarkoitus ollut siihen nollatulokseen päästä, ja vaikka se vaatii merkittäviä tuottavuus- ja taloudellisia toimenpiteitä. Kaksi asiaa nostan vielä esille. Kansalaisviestintä jokaiseen kotiin on meillä ainakin alueella noussut erittäin vahvasti esille. Nyt en puhu mistään niin kuin somesta enkä TikTokin tanssivideoista, vaan ihan paperisista kansalaisviestinnän A4-osista, jossa on jääkaappimagneetti mukana, että me saamme niin kansalaisviestintää vielä parannettua. Ja sitten viimeisin oli, kun kysyttiin vähän tunnelmia alueelta, niin meillä oli justiinsa eilisiltana aluevaltuuston seminaari, ja kyllähän siellä sai palautetta, kyllä, ja oikeastaan sen palautteen yhteenvetona toteaisin, että kyllä meillä niin kuin tämä alueellinen päätösvalta, alueellinen demokratia versus valtio-ohjaus, niin siinä on nyt semmoinen pieni syntax error päällä. Et siihen kannattaa kiinnittää kyllä huomiota, miten siellä aluevaltuustot niin pysyvät tämä humpajuonessa kiinni. Kiitos. Kiitoksia Marko Korhonen, ja sitten antaan puheenvuoro tuonne Pohjois-Karjalaan ja Elina Feliin. Ole hyvä. Kiitoksia arvoisat ministerit ja hyvät kuulijat. Pohjois-Karjalassa valmistelu etenee aikataulussa ja parhaillaan keskitymme turvalliseen siirtymään ja talousarvion valmisteluun. Hyvinvointialuestrategia on hyväksytty ja palvelustrategian ja palveluverkon uudistamistyö käynnistyy. Meillä Pohjois-Karjalassa ainoana alueena Suomessa hyvinvointialueen järjestämisvastuulle siirtyvät palvelut ovat jo nykyisellä yhdellä järjestäjällä eli kuntayhtymässä. Eli myös pelastuslaitos ja ympäristöterveydenhuolto ovat meillä jo nykyisin mukana. Ja meillä hyvinvointialueelle siirtyy myös ympäristöterveydenhuolto, ja tästä yhteistyöstä meillä on hyvät kokemukset jo 6 vuoden ajalta. Tätä vuodenvaihteeseen liittyvää hallinnollista työtä on paljon meilläkin ja moni asia uudistuu, mutta toisaalta meidän tilanteessa nämä perusrakenteet, käytännön asiat, toimintatavat, ne on jo olemassa ja hioutuneet useita vuosia. Joten uskonkin vahvasti, että me pääsemme varsin nopeasti vuodenvaihteen jälkeen kääntämään ihan kaikilla tasoilla tämän fokuksen tästä hallinnon ja rakenteiden uudistuksesta, niin entistäkin vahvemmin sitten asiakkaaseen ja palvelutuotannon asiakaslähtöiseen uudistamiseen näiden tavoitteiden mukaan. Uudistuminen on välttämätöntä, ja tämä nyt tekeillä oleva uudistus on tärkeä. Pohjois-Karjalassa palvelutarve on suuri ja edelleen kasvava, väestö ikääntyy ja työikäinen väestö pienenee. Tällä hetkellä meillä suurimmat haasteet liittyy osaavan henkilöstön saatavuuteen ja rahoituksen riittävyyteen. Siirtymätasauksen takia tämä nykyinen rahoitusmalli ei huomioi väestön palvelutarvetta täysimääräisesti. Ja ensi vuoden rahoituspohjasta puuttuu noin 4%, ja talousarvioon ollaan sisällyttämässä meillä peräti 26 miljoonan euron talouden tavoiteohjelma.
Tähän henkilöstöpulaan nähdään, että tarvitaan myös kansallisen tason ratkaisuja ja erityisesti se koskee sosiaalityöntekijöitä, hoitohenkilöstöä ja pelastajia. Ja nähdään, että myös asiakas- ja potilastietojärjestelmien kehittämistä tulisi ohjata ja rahoittaa kansallisesti, koska digitalisaation hyödyntäminen on edellytys näiden uudistuksen tavoitteiden toteutumiselle jatkossa. Mutta tässä vaiheessa kohti vuodenvaihdetta ja ensi vuoteen niin Pohjois-Karjalassa työtä tehdään luottavaisin mielin ja yhdessä tehdä. Kiitoksia Pohjois-Karjalaan ja sitten pyydän tänne eteen Satakunnasta Kirsi Varhilan ja Kymenlaaksosta Harri Haakmanin ja Petri Virolainen vastailee tai kertoo tunnelmat sieltä sitten etänä. Niin aloitetaan. Kirsi Varhila, Satakunta, tuttu paikka, uusi asia. Kyllä. Hyvät ministerit, tiedotusvälineiden edustajat. Satakunta on myöskin sirpalemaakunta, niin kuin täällä moneen kertaan tullut todettua, että osa maakunnista on niin sanottuja sirpaleita, eli ei ole pohjalla kuntayhtymän muotoista toimijaa, eli lähtökohta on vähän pikkusen toisenlainen kuin muilla, joilla tämä kuntayhtymän muoto siellä pohjalla on. Jos Satakunnan piirteistä jotain sanoisin, niin Satakunta on nopeiten ikääntyvä maakunta THL:n arviointiraporttien perusteella, ja viime viikon lopulla juuri kuuntelimme THL:n arviointeja siitä, että mitä meidän aidosti pitäisi Satakunnassa tehdä, jotta tämän uudistuksen tavoitteet toteutuisivat. Ja ehkä Satakunnasta vielä poikkeuksena sekin, että meillä on siellä kaksi varuskuntaa ja meillä on siellä myös Olkiluodon ydinvoimala ja Harjavallan teollisuuspuisto ja Suomesta joki, joka tulvii eniten tulvavaarallisen alueen, eli Kokemäen joki, joten varautuminen ja valmius ja turvallisuusasiat ovat meillä myös aina agendalla. Uudistuksen tavoitteet sinänsä ovat edelleen niin kuin allekirjoitettavat ja erittäin hyvät, mutta että kyllä me nähdään tietyllä tavalla haasteita ja riskejä niihin tavoitteisiin pääsemiseksi. Yksi riski ei sinänsä ole ehkä niin kuin valmistelukannalta ongelma, mutta eikä sinänsä haaste, mutta Satakunnassa on myös raskain luottamusmieshallinto-organisaatio. Ja se on kyllä tietysti huomattu siinä, kun päätöksentekoa viedään eteenpäin, että tätä valmistelua ihan kalkkiviivoille tehdään. Toki tietysti demokratia toteutuu mitä parhaimmin, kun näin on. Meillä on hyvinvointialueella kirjoilla valmistelijoita, virkamiehiä 8 henkilötyövuotta tämän vuoden lopussa, joka tarkoittaa siis sitä, että aika vähäisillä resursseilla tätä valmistelua tehdään ja kunnista on sitten pystytty saamaan se, mikä on pystytty saamaan, koska edelleen kunnat vastaa sekä soten että pelastuksen palveluista. Turvallinen siirtymä on tietysti meilläkin se ihan kaikista akuutein, ja siihen liittyy tietysti monia asioita, mutta yksi täällä jo mainittu on asukasviestintä, koronasta ehkä oppineina, jokaiseen savuun perusviestintä, infopaketti ja sitten muuten voimakas viestintä siitä, että mitä tapahtuu vuodenvaihteessa, miten, missä ja millä tavalla palvelut ovat jatkossakin saatavilla. Lisäksi teemme päivittäistä, viikoittaista tilannekuvaseurantaa nimenomaan tähän turvalliseen siirtymään liittyen, niitä riskejä, joita me näemme ja tunnistamme, otamme haltuun ja käymme sitä viikoittain läpi myös aluehallituksen kokouksissa ja kuntajohtajatiimseissä, joita myös pidämme, jotta yhteisesti kaikki on virittäydytty sitten siihen turvalliseen siirtymään. Rahoituslaki on yksi sellainen, jota tietysti olen osaltani ollut vaikuttamassa sen valmisteluun ja näen edelleen rahoituslain sinänsä periaatteessa hyvänä ja kriteerit hyvänä. Mutta se, mitä unohdettiin, oli se, että painopisteet olisi pitänyt olla 2-3 ensimmäisessä vuodessa, vaikkakin sen saman kehyksen sisällä, koska tämä muutos pitää tehdä nyt, kun se aika on niin kuin siihen, että perustason palveluita voidaan vahvistaa. Ja se, mitä rahoituslaki tehtäessä ei riittävästi otettu huomioon tätä hoitovelkaa, joka on koronasta juontunut siitä, että nyt tehdään yhdenvertaisia palveluita. Kunnissa on ollut välillä aika luovia ja innovatiivisiakin tapoja tehdä näitä palveluita. Ja se yhdenvertaisuus säädösten mukaisena maksaa pikkusen enemmän. Yksityisten aika hoimat hinnankorotusvaateet ovat myös taustalla siihen, että olemme pienoisessa kurimuksessa tämän aloitustalouden kanssa. Myöskin se, että valtiovarainministeriöstä saatavat, aivan viime tipassa saatavat pohjaluvut liikkuu koko ajan, niin se on vähän niin kuin tikkataulu heittäisi vähän sinne taulun suuntaan, mutta silmät kiinni, että mihin se tikka osuu.
Ja tällä hetkellä Satakunnassa talousarvio ylittyy 59 miljoonalla eurolla, joka on ehkä verrattuna moneen muuhun vastaavan kokoiseen alueeseen turhan suuri. Ja siitä juontoja meillä onkin muutossuunnitelma ja muutosohjelma lähtenyt liikkeelle. Se koskee tietysti vuosia 2023-2025, jotta saamme sen talouden tasapainoon. Kiitoksia. Kiitoksia Kirsi Varhila, Satakunta. Ja koska Harri Hagman Kymenlaaksosta on jo täällä framilla, niin annetaan hänelle seuraavaksi puheenvuoro ja Petri Virolainen valmistautuu. Arvoisat ministerit, hyvät katsojat ja kuulijat. Muutama sana taustasta. Kymenlaakso on pinta-alaltaan Suomen pienimpien maakuntien joukossa ja etäisyyksiltään kuitenkin hyvin kompakti ja hallittava, 90 kilometriä päästä päähän ja leveyssuunnaltaan 60 kilometriä. Merkittävä tämmöisessä ajassa on sitten tuo itärajan läheisyys Kymenlaaksossa. Kymenlaaksossa on 161 000 asukasta ja semmoinen merkittävä piirre on tietysti se, että väestö jatkuvasti vähenee ja samaan aikaan myöskin ikääntyy, joka myöskin näkyy sitten meillä hyvin merkittävästi ikääntyvien asumispalveluissa sekä niiden koko ajan kohonneissa kustannuksissa. Lähtötilanteessa Kymenlaakso on varsin hyvässä tilanteessa. Poliitikoilla on ollut siellä rohkeutta tehdä jo sosiaali- ja terveyspalveluiden vapaaehtoinen kuntayhtymä vuonna 2019 ja siinä yhteydessä myöskin purkaa tietynlaisia päällekkäisyyksiä, joka on myöskin aikanaan näkynyt henkilöstövähennyksinä. Valmistelun kannalta tämä on ollut tietysti hieno asia, että on olemassa jo valmis integroitu sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatio ja nyt vuodenvaihteesta siihen sitten ajetaan hyvinvointialueella viereen pelastuspalvelut ja tämä kokonaisuus on sitten noin 7400-7500 työntekijää. Meidän valmistelu on edennyt hyvin aikataulun mukaisesti ja asiakas-potilastietojärjestelmät on yhtenäistetty ja näin ollen olemme kovin vakuuttuneita siitä, että tämä vuodenvaihteen ylitys ei tule näkymään meidän asukkailla tai potilailla toivottavasti millään tavalla, eli siis vuodenvaihteen ylitys myöhemmin sitten tietysti parantuneena ja myöskin kustannustehokkaampina palveluina. Ainoa pieni epävarmuustekijä meillä on tietysti ulkoistetun palkanmaksun kanssa, niin kuin taitaa olla kovin monella muullakin hyvinvointialueella. Me lähdemme kuitenkin erittäin niin kuin hyvästä tilanteesta liikkeelle näin valmistelun ja nykytilanteen osalta. Se, joka meitä sitten taas ehkä poikkeuksellisen paljon painaa, on tämä rahoitus ja siitä johtuvat talouden tasapainottamistoimenpiteet. Meidän rahoitusosuus valtiovarainministeriön viimeisimmän laskelman mukaan on 762 miljoonaa euroa. Ja vaikkakin se on per asukas Suomen neljänneksi suurin, 4722 euroa per henkilö, me lähdemme tilanteessa, jossa talous on tällä hetkellä 10% tähän rahoitukseen nähden, eli noin 77 miljoonaa euroa alijäämäinen. Meidän kustannusrakenne on kutakuinkin 45% ostopalveluita ja suurin piirtein saman verran henkilöstön palkkoja sivukuluineen. Ja näin ollen myöskin ne toimenpiteet, talouden tasapainottamisen toimenpiteet, ensisijaisesti olemme suunnitelleet kohdistuvan näihin palveluostoihin, joiden arvo on siis luokkaa 400 miljoonaa euroa vuodessa. Ehkä semmoinen yksittäinen huomio iäkkään väestön ja toisaalta sitten taas tämän ostopalveluiden välisestä suhteesta on se, että ensi vuonna olemme arvioineet, että joudumme ostamaan ikääntyneiden asumispalveluita noin 70 miljoonalla eurolla, joka on siis käytännössä nyt tällä hetkellä siitä valtiovarainministeriön rahoituksesta 1/11. Nämä on nyt muutamia esimerkkejä siitä, mihin toimenpiteisiin 3 vuoden aikana meidän täytyy sitten lähteä talouden tasapainottamiseksi. Ja ehkä huomion arvosta on se, että
Nämä kaikki toimenpiteet ovat toimenpiteitä, jotka eivät vielä pure täysmääräisesti vuonna 2023, vaan kaikki tämän tyyppiset toiminnan kehittäminen ja muutos tulevat ajoittumaan ja konkretisoituvat kyllä vasta sitten seuraavien 3 vuoden, eli vuoden 2023, 2024 ja 2025 kuluessa. Teemme kaikkemme, jotta Kymenlaakso ja sen asukkaat saavat entistä parempia palveluita ja ainakin nyt kustannustehokkaasti tuotettuja jatkuva toiminnan kehittämisen ja tuottavuuden kasvattamisen kautta. Kiitos. Kiitos Kymenlaakso ja Harri Haagman. Ja sitten annetaan puheenvuoro Päijät-Hämeeseen ja Petri Virolainen, ole hyvä. Avaatko mikrofonin? Hyvä. Sinulla on mikrofoni auki ja linja auki. Petri Virolainen, Päijät-Häme, ole hyvä. Nyt ei saada Päijät-Hämeettä kuulumaan, niin palataan Päijät-Hämeeseen sitten vielä lopuksi ja otetaan sitten puheenvuoroon Etelä-Karjala ja Salli Leskinen. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät ministerit ja muut kuulijat. Etelä-Karjalan hyvinvointialueen valmistelu etenee loppusuorallaan ihan aikataulussa. Strategiavalmistelussa olemme valinneet 3 kärkeä, jotka ovat henkilöstöön panostaminen, prosessit ja sujuvuus sekä palvelujen porrastus perustasoa vahvistaen. Näiden varaan hyvinvointialueen tekemistä tässä aloitusvaiheessa rakennetaan ja henkilöstön osuutta tässä meidän strategiassa pidämme erityisen tärkeänä, sillä sote-uudistuksen lisäksi käynnissä on laaja-alainen sote-työn murros pelastustoimea unohtamatta. Asukkaille ja asiakkaille Etelä-Karjalassa sote-uudistuksen muutos ei alkuvuodesta näy, mutta ensi vuoden aikana jo vaikuttavuuteen ja arkihyötyyn pohjautuvaan toiminnan suunnitteluun tulemme kyllä osallistamaan palveluiden käyttäjiä Etelä-Karjalassa laajasti. Taloushallinto- ja henkilöstöjärjestelmien osalta, jotka on olleet paljon julkisuudesta, niin olemme kyllä toki varautuneet erilaisiin vaihtoehdoihin, mutta emme odota ongelmia tulevaksi esimerkiksi palkanmaksun osalta vuoden vaihteessa. Etelä-Karjalassa on tehty jo aikaisemmin 2010 sote-yhdistyminen, ja näin ollen olemme toiminnallisesti valmiita yhdessä pelastuslaitoksen kanssa tarttumaan näihin uudistuksen tavoitteiden mukaiseen työhön heti alkuvuodesta, ja se on ilman muuta alueemme etu. Uudistuksen tavoitteisiin olemme vahvasti sitoutuneita ja näemme ne toki tarkoituksenmukaiseksi ja välttämättömäksi. Ja eteläkarjalaiseen pioneerihenkeenkin sopiin, että olemme halukkaita tarttumaan näihin haasteisiin ja tarvittavaan järkevään muutokseen. Meilläkin on kuitenkin haasteita, joista 3 suurinta on tämä lähtötilanteen alirahoitus, jossa siirtymään ja lainsäädäntöön liittyvien väistämättömien muutoskustannusten osalta yli puolet jää nykyisessä rahoitusmallissa huomioimatta aloitustilanteessa. Ja näin ollen meidänkin talousarvion valmistelu vuodelle 2023 on tässä kohtaa valmistelua 33 miljoonaa alijäämäinen. Tähän meidän muutoskyvykkyyden varaan rakennetaan uudistamisohjelmaa, mutta tie tulee olemaan kivinen ja toki meidänkin odotuksissa ja toiveissa on, että rahoitusmalli kuitenkin huomioisi tämän tarveperusteisuuden paremmin. No lisäksi henkilöstön saatavuus ja työssä viihtyminen vaatii merkittävää henkilöstö- ja lähijohtamisen ohjelmaa, jota tässä valmistellaan kiivaasti Etelä-Karjalassa. Ja kuten täällä itärajalla monessa muussakin maakunnassa, niin tämä ikääntyvien palvelutarpeen kasvu tulee haastamaan sekä maakunnan että hyvinvointialueen kantokykyä ja näitä uudenlaisia kestäviä ratkaisuja etsitään vaikuttavuusperusteisesti. Eli haasteita varmasti yhdessä muiden toimijoiden kanssa pyrimme taklaamaan ja lähtökohtaisesti odotamme, että pääsemme aloittamaan työn sitten tosissaan ja hihat käärimään vuoden vaihteessa. Kiitos. Kiitoksia ja sitten kättä ylös voisi nostaa Tarmo Martikainen, Varsinais-Suomi. Ole hyvä. Arvoisat ministerit ja hyvät muut kuulijat, terveisiä Turusta ja Varsinais-Suomesta ja ehkä taustoittaisin hiukan, että mistä Varsinais-Suomi ponnistaa.
Eli meidän ehkä alueen erityispiirteisiin kuuluu maantieteellisesti saaristo, joka täytyy tietenkin hyvin ottaa huomioon tässä uudistuksessa. Mutta meidän lähtötilanne on ollut, joka sitten peilautuu näihin meidän toimenpiteisiin, on se, että olemme ehkä se sirpaleisin alue. Meillä on 34 kuntaa, kuntayhtymää. Meillä on noin 47 erilaista asiakaspotilastietojärjestelmää, niiden versioita, instansseja, joita tässä ensimmäistä pystytään vähentämään 15. Yhteensä noin 1600 järjestelmää, 23 000 henkilöä siirtyy. Eli tästä ja tämä hyvinvointialueen valmistelu päästiin aloittamaan hiukan myöhässä tämän vuoden puolella. Joten näistä lähtökohdista lähtien niin meidän keskittyminen on ollut täysin turvallisessa siirtymässä. Ja siinä tietenkin se asiakas- ja potilastyön hoidon jatkuvuus, palkanmaksu, sosiaalietuuksien maksatus ja laskujen maksatus kärjessä. Itse olen käyttänyt täällä meillä sellaista vertausta, että meidän julkisen terveydenhuollon henkilökunta ja me itse olemme olleet erittäin kovakuntoisia 5000 metrin juoksijoita ja nyt sitten tämän vuoden alusta me on ruvettu opettelemaan 3000 metrin esteitä ja näitä esteitä tässä vuoden varrella on hyvin paljon taklattu ja taklataan ja nyt sitten vuodenvaihteessa tullaan ensimmäisen kerran vesiesteelle ja tiedetään, että kyllä siinä vesiesteellä yli mennään ja hiukan kengät kastuu ja toivotaan kuitenkin, ettei housu kastuisi. Yli mennään ja matka jatkuu ja hyvin nähdään tämän uudistuksen tarpeellisuus ja sen potentiaali ja mahdollisuudet. Ja jos näihin mahdollisuuksiin sitten menee, niin meillä se lähtee se työ tuolta strategiasta. Strategia on tehty. Siellä kaksi kärkeä, ystävällisyys ja vaikuttavuus. Ja niillä kärillä mennään. Ja sitten se itse käytännön työ niin rakentuu tuohon palvelustrategian ympärille. Ja sitä työtä sitten tehdään ensi vuoden aikana. Ja ehkä summeeran tähän, että kyllä se innostus on myöskin täällä käsin kosketeltava, että vihdoista viimein on päästy toimeen ja eteenpäin mennään. Ja kuten sanoin, innostus on kova ja toivottavasti tossu pysyy vai hiukan märkinä tuossa vesiesteellä. Kiitoksia kovakuntoiseen Varsinais-Suomeen ja sieltä siirrytään sitten Keski-Uudellemaalle ja Mikko Komulainen, nostatko kättä ylös. Ole hyvä. Avaan mikrofoni vielä, niin kuullaan. Kuuletko Mikko Komulainen, Keski-Uusimaa? Mikrofoni on nyt kiinni vielä. Näin ollen sitten siirrytään, kokeillaan vielä tuotakin yhteyttä uudelleen myöhemmin, mutta siirrytään Itä-Uudellemaalle ja Max Lönnqvist. Ole hyvä. Arvoisat ministerit, hyvät kuulijat, Itä-Uudellamaalla on 7 kuntaa, joiden väestöpohja vaihtelee 2000 ja 50 000 välillä. Meille siirtyy kahden kuntayhtymän toimintoja sekä alueellinen pelastuslaitos. Kaksi kuntaa näistä on sellaisia, jotka siirtyvät PH-Hykyltä Itä-Uudenmaan hyvinvointialueelle. Ja jatkossa Itä-Uudenmaan hyvinvointialue on noin 2400 työntekijän organisaatio. Vaikka meillä on paljon kansallisia rekisterejä ja muita vastaavia, niin jotenkin tuntuu, että tietopohjan muodostaminen Itä-Uudenmaan osalta, niin siihen liittyy jonkin verran epävarmuutta, mutta eiköhän sekin ratkea tulevaisuudessa.
Erityispiirteenä niin alueellamme on ruotsinkielisiä asukkaita noin 29%. Tällä alueella ei ole ollut mitään sote-kuntayhtymää tai vastaavaa, joten meidän tavoitteena on hallittu toiminnan vastaanotto, palveluketjujen jatkuvuus, vaikka siirtymää tapahtuu, häiriöttömyys kaiken kaikkiaan. No, toki riskin näkökulmasta tunnistamme, että kuten edellinen puhuja sanoi, niin voi olla, että esteen ylitettyä niin kengät voivat kastua. Täällä on ollut äärimmäisen pieni valmisteluorganisaatio, mutta tällaisella jaostomallilla, kuntien yhteistyöllä ja verkostomaisella työskentelyllä, niin mielestäni tästä on selvitty varsin hyvin. Kriittiset tehtävät on hoidettu ja toteutettu, ja aikataulu on kireä, erityisesti ICT-muutosten osalta, mutta mielestäni se on edelleen mahdollinen. Teemme kovasti töitä, jotta varmistamme työntekijöiden palkanmaksun vuoden vaihteen jälkeen ja haluamme vähentää yleistä huolta asiakkaiden ja kuntalaisten keskuudessa. Talousarvio on ollut käsittelyssä valtuuston iltakoulussa ja aluehallituksessa tiedoksi merkittävänä asiana, ja se tulee päätöksentekoon ensimmäistä kertaa hallitukseen nyt tämän viikon torstaina. Ennakoitu alijäämä Itä-Uudenmaan osalta on noin 22,7 miljoonaa euroa, ja jo tämä luku sisältää jonkun verran tasapainottamistoimenpiteitä. Käynnistämme ensi vuonna tasapainottamisohjelman, koska toiminnan ennakoitu kustannuskasvu on selvästi suurempaa kuin mihin rahoituspohja sinällään antaa mahdollisuuden. Mikä sitten on tunnelma Itä-Uudellamaalla? Sanoisin itse, että tunnelma on odottava, mutta kaiken kaikkiaan luottavainen. Tästä tarvitaan kolme asiaa: viestintää, viestintää ja viestintää. Toistoa toiston perään. Yhteydenotot, jotka tulevat kuntalaisilta ja päättäjiltä, niin ne on melko arkisia ja liittyvät yleensä hoidon jatkuvuuteen, valinnanvapauden toteuttamiseen tai miten sosiaalipalvelut järjestyvät jatkossa. Asia, mitä ei ole tässä mielestäni nostettu hirveästi esille, liittyy hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, ja siinä ainakin tällä alueella tulee olemaan hyvin paljon tekemistä, ja mielestäni se on myös keskeistä tulevaisuuden haasteiden haltuunotossa. Myös viranomaisten välinen yhteistyö on asia, minkä haluaisin nostaa esille, koska meidän pitää palvella kuntalaisia ja asiakkaita entistä paremmin myös tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos Max Lönnqvist, Itä-Uusimaa, ja Sanna Svahn, Länsi-Uusimaa, paikalla täällä. Ole hyvä. Hyvät ministerit, kuulijat. Hälsningar from Västra Nylands välfärdsområde. Alueen valmistelu on ollut yksi vaikeimmista. Olemme kolmanneksi suurin hyvinvointialue Suomessa, ja käytännössä uuden organisaation rakentaminen on aloitettu täysin puhtaalta pöydältä. Meille siirtyy 9000 työntekijää 17 eri organisaatiosta. Toisaalta haastava lähtötilanne on vauhdittanut meitä. Tänään näyttää siltä, että meillä on riittävät kyvykkyydet ottaa vastaan palvelutuotanto luovuttavilta organisaatioilta. Meillä on erinomainen sosiaali- ja terveystoimen ja pelastustoimen henkilöstö, ja tällä hetkellä meillä on valmennukset käynnissä koko henkilöstölle. On olennaista, että kaikki tietää, mitä muutoksia siirtyminen uuden työnantajan palvelukseen tarkoittaa. Länsi-Uudellamaalla on panostettu muutoksen hallintaan. Vuodenvaihteen yli päivitämme tilannekuvaa organisaation toimintakyvystä päivittäin, ja organisaatiossa on korotettu valmiustaso, että voidaan ratkoa yliheittoon liittyviä häiriöitä. Rahoituslain tarkoitus on ollut, että siirtyvät kustannukset katetaan. Länsi-Uudenmaan osalta näin ei ole. Tällä hetkellä olemme tekemässä yli 60 miljoonan alijäämää vuodelle 2023. Tämä epäkohta tulee korjata. Muutosta on kuvattu lyövän sydämen leikkaukseksi. Yhdessä siitäkin selvitään. Kiitos. Kiitos Sanna Svahn. Ja sitten annetaan puheenvuoro Vantaan ja Keravan hyvinvointialue Timo Aronkytö. Ole hyvä. Kiitos arvoisat ministerit ja hyvät kuulijat.
Vantaa ja Kerava hyvinvointialueen valmistelussa ei myöskään ole kuntayhtymää tai sairaanhoitopiiriä pohjalla, josta rakentaa. Eli kaikki järjestelmät, tukipalvelut on rakennettava tai rakennettu aivan alusta. Meidän valmiusaste on jo lähempänä 90. ICT haastaa meitä monenkin asian takia. En mene niin tarkemmin tässä. Niistä on mediassakin ollut tänään joitain esimerkkejä. Meidän muutosjohtaminen on ollut käynnissä jo koko vuoden. Muun muassa henkilöstön suhteen olemme hyvin määrätietoisesti muutosjohtaneet tätä turvallista siirtymää. Turvallinen siirtymä -slogan, joka muuten periytyy Uusimaa 2017. Uusimaa 2019 -hankkeesta. Meidän hyvinvointialueen strategia on tänään valtuustossa. Meillä on siinä kunnianhimoiset tavoitteet palvelutason suhteen. Uudistuksen tavoitteet on pidetty mielessä näitä laadittaessa, ja ne siis tänään meidän valtuusto päättänee. Meidän talousarvion valmistelu etenee niin, että hyvinvointialueen talousarvioesitys tai ehdotus annettiin toissa viikolla, ja se on tällä hetkellä meidän poliittisissa ryhmissä, ja se etenee hallituksen ja valtuusto hyväksyneen sen sitten 20. päivä ensi kuuta. Meillä on vähän yli miljardin budjetti, ja siihen ennakoidaan talousarviossa 56 tai 58 miljoonan alijäämää. Kuitenkin niin, että tämä on kasvava hyvinvointialue ja vanheneva hyvinvointialue, ja saamme tämän tarpeeseen perustuvan rahoituksen turvin sen tasapainoon taloussuunnitelmakaudella. Rahoituksen suhteen niin meidän suurin huoli on tämä pääkaupunkiseudun ja metropolialueen erityisilmentymät sosiaalinen ongelmineen, jota tämä somekerroin, eli tämä sinällänsä ihan perusteltu rahoituksen määräytymistapa ei huomioi, vaan ennemminkin tarve tässä suhteessa perustuu sairauksiin ja ikääntymiseen. Ja tämä sosiaalinen huonovointisuus ei tässä rahoituksen määräytymisessä tule riittävästi esille, eikä myöskään kasvavan seudun erityistarpeet. Valmistelun ilmapiiri on hyvä ja turvallinen siirtymä onnistuu tähän meillä. Kiitos ministerit ja kuulijat. Kiitos Vantaa ja Kerava ja Timo Aronkytö. Ja sitten annetaan puheenvuoro Helsingille ja HUSille ja Helsingin toimialajohtaja, sote-toimialajohtaja Juha Jolkkonen. Ole hyvä. Kiitos arvoisat ministerit ja hyvät kuulijat. Me olemme Helsingissä valmiita, kun sote-uudistus tulee voimaan vuodenvaihteessa. Helsingin kaupunki, niin kuin tiedätte, on jatkossa ainoa kunta, joka vastaa edelleen sosiaali- ja terveydenhuollon ja pelastustoimen järjestämisestä. Me olemme yhdistäneet ja yhdistämme vuodenvaihteessa sosiaali- ja terveystoimen ja pelastuslaitoksen ja sote-palvelujen rahoitus ja osin toiminnallisuus eriytetään kaupunkikonsernin sisällä muusta kunta Helsingistä. Näihin palveluihin saadaan rahoitus valtiolta, kuten hyvinvointialueetkin saavat, ja toisaalta samalla merkittävä osa verotuloista siirtyy Helsingiltä valtiolle niin kuin muiltakin kunnilta. Helsingin sote-toimiala, tuleva toimiala, on jatkossakin suurempi palvelujen järjestäjä kuin yksikään hyvinvointialueista, ja meillä on kyky ottaa ja jatkaa tätä palvelujen järjestämisvastuuta ongelmitta. Joitakin esille nostettavia asioita, jotka liittyvät muun muassa rahoitukseen. Niin kuin tuossa Timo Aronkytökin viittasi, niin pääkaupunkiseudun ja pääkaupungin erityispiirteet ne vaikuttavat vääjäämättä palvelujen tarpeeseen ja rahoituksen tarpeeseen. Me olemme koko uudistuksen valmistelun ajan tuoneet vahvasti esiin sitä, että tämä nykyinen hyvinvointialueiden rahoitusmalli ei kaikilta osin huomioi riittävästi näitä alueellisia eroja vaikkapa väestörakennetekijöissä. Rahoitusmalli on lisäksi vielä liian keskeneräinen toimeenpantavaksi ihan sellaisenaan. Siksi tätä muutoksen rajuutta hillitsevä siirtymätasaus on erittäin perusteltu. Ja onneksi hallitus juuri hiljattain linjasikin siirtymätasauksen muutoksista, jotka vielä pienentävät uudistukseen muuten mahdollisesti liittyneitä riskejä. Niin kuin täällä on todettu muidenkin puheenvuoroissa, myöskään lähtötason rahoituksen osalta ei täysin vastaa niitä siirtyviä kustannuksia. Ja toisaalta tiettyjä kustannustason nousun elementtejä, kuten sote-alan palkkatason nousua, muuta palkkatasoa nopeammin ei ole hyvinvointialueindeksissä huomioitu. Ja myös lakisääteisten velvoitteiden aika nopea lisääntyminen tulee rahoitusmallissa huomioitua vain noin puoliksi meidän arviomme mukaan. Etenkin tällä alueella tutkimus, koulutus, kehitys, innovaatiotoiminnan riittävä rahoitus on tärkeää ja se on turvattava.
ja on välttämätöntä, että suunniteltu yliopistosairaalalisä kohdennetaan nimenomaan niille hyvinvointialueille, jotka ylläpitävät yliopistosairaalaa. Ja on hienoa, että näin hallitus on nyt myös linjannutkin, se on ainoa oikea ratkaisu. Mutta riittävän rahoituksen ohella tai itse asiassa sen edelle menee ilman muuta henkilöstön riittävyys, joka on aivan kriittinen kysymys palvelujärjestelmälle ihan mallista ja rahoitusmallista riippumatta. Ja se ei ole vain alueiden kysymys, vaan myös kansallinen kysymys. Esimerkiksi riittävien sote- ja pelastusalan opiskelupaikkojen toisaalta määrällinen riittävyys, mutta myös oikea sijoittuminen nimenomaan sinne alueille, missä tarve on kasvava, kuten tänne Helsinkiin ja pääkaupunkiseudulle. Se koskee sekä sote- että pelastustoimen koulutuspaikkoja. Tai kansainvälisen rekrytoinnin sujuvoittaminen, kelpoisuuksien, pätevyyksien tunnistaminen ja tämän tyyppiset kysymykset, niitä pitää edistää valtakunnallisesti. Kiitos. Kiitoksia Juha Jolkkonen Helsingin kaupunki ja sitten HUS-kuntayhtymästä toimitusjohtaja Matti Bergendahl. Ole hyvä. Joo, kiitos arvoisat ministerit. Kiitos siitä, että HUS-yhtymä on tänne kutsuttu. Ihan vaan muistutuksena vielä se, että me olemme osa tätä Uudenmaan erillisratkaisua ja siinä suhteessa tietenkin tässä tuli aluksi esille, että meillä on olemassa Uusimaan lainsäädännön mukaisesti tällainen vaativan erikoissairaanhoidon ja myöskin sitten siihen vaadittavan erikoissairaanhoidon järjestämisvastuu ja tietenkin olette varmasti hyvin tietoisia kaikki, että meillä on myöskin valtakunnallisia vastuita, muun muassa lasten sydänkirurgia, toisaalta elinsiirrot ja sitten vielä palovammat. Mulla on hyvin laaja-alainen toimija ja tässä on tietenkin hyvä muistaa, että meitä huslaisia on 27 000. Me ollaan 3 miljardin euron kokonaisuus ja jos me mietitään vaikka montako potilasta hoisimme viime vuonna, niin niitä oli 670 000. 2,3 miljoonaa poliklinikkakäyntiä, 27 000 leikkausta, 1,5 miljoonaa kuvantamistutkimusta ja 29,3 miljoonaa laboratoriotutkimusta Etelä-Suomen alueella. Eli olemme iso toimija. Meillä kokonaisvalmistelussa, mistä HUSissa puhumme, 5 hanketta ovat edistyneet aikataulusta huolimatta erittäin hyvin. Ja tietenkin se, että HUS-kuntayhtymä muuttuu vuodenvaihteessa yhtymäksi, niin se ei kuulosta kovin isolta uudistukselta, mutta samalla meillä on valtava määrä rajapintoja Uudenmaan hyvinvointialueiden Helsingin kaupungin kanssa, ja se on meille iso asia. Näemme ICT:n yhtenä riskinä. Olemme varautuneet siihen, että vuodenvaihteen molemmin puolin palvelutuotanto on valmiina täyttämään sen kysynnän, mitä tarve vaatii. On sitten kysymys paperilähetteistä tai tarvittaisiin ihan ruutuviholla, jos mennään pakko tehdä tai ollaan mukana niissä. ICT-asiat on ehdottomasti sellaisia, missä olemme tarkasti yhteistyössä muiden hyvinvointialueiden kanssa. Uusi organisaatio, uusi strategia ja sairaanhoitoalueet loppuvat, on valmiina. Ja ehkä vielä kommenttina talousarviosta. Olette ehkä mediasta lukeneet, olemme käyneet aika vaikean keskustelun siinä. Olemme siirtymässä suoritepohjaisesta laskutuksesta raamiin ja toisaalta olemme sen nyt nollaan sitten ensi vuodelle talousarvion tehneet, koska perussopimus niin vaatii. Täytyy kuitenkin muistaa, että kustannuskasvut suhteessa sitten tilinpäätöksiin tai talousarvioon ovat prosentiluokkaa, eli siinä ei kovin paljon ole kasvuvaraa ensi vuodelle, plus sitten vielä hoitojonoihin se rahoitus ei sitten riitä vielä ensi vuonna. Lainanottovaltuus tässä on tullut mainituksi, mutta se on tärkeää meille myöskin sillä tavalla, kun me katsomme sitä tulevaa sopeuttamisohjelmaa ja tuottavuus- ja taloudellisuusohjelmaa, ja on hyvä muistaa, että kun katsomme seuraavia vuosia rakennusinvestointeja, palvelutarpeen lisäystä, niin tässä näyttää siltä, että jopa sitten 24-26 nimeen alijäämä saattaa olla laskennallisesti 140 miljoonaa yhteensä. Tällaiset terveiset HUSista. Kiitos. Kiitos Matti Bergendahl ja kiitos katsauksista. Ja sitten päästämme ääneen ministerit. Olkaa hyvä. Ja yhtä napakat puheenvuorot kuin mitä tässä mallisuorituksia nähtiin, eli kisavertauksia, mitä tässä äskenkin käytettiin, niin olisiko nyt sitten semmoinen tilaisuuden loppukirin paikka? Kuka aloittaa? Se on luova järjestelmä, eli tehtiin niin, että Krista Kiuru on tässä viimeisenä puheenvuoroa, eli me mennään tästä järjestyksessä. Eli kuntaministeri Sirpa Paatero, jolle kuuluu tämä hyvinvointialueiden hallinto ja talous. Ja todella kiitoksia kaikista katsauksista. Me ollaan tähän mennessä luettu näitä paperilta, saatu niin kuin viikoittain tätä niin kuin raportointia. Ja tietysti on kierretty alueella, mutta oli tosi hienoa saada tämmöinen kattava katsaus lyhyessä ajassa, antoi hyvän mielikuvan. Ja
Ne sanat, jotka erityisesti viehätti, on tietysti se, että on hyvä valmius, on innostunut tunnelma, halutaan uudistaa ja uudistamiseen on lähdetty innokkaasti tekemään. Nämä on niitä semmoisia viestejä, mistä olen tosi tyytyväinen, koska kaikki me tiedetään, että on olemassa paljon vielä kysymysmerkkejä, paljon semmoista asiaa, mitkä ei vielä valmistu vuodenvaihteeseen. Me tiedetään ja ollaan valmiita myöskin siihen, että tarvitaan jopa lainsäädännöllisiä muutoksia. Ja sitten tähän niin kuin kysymykseen vaikkapa ohjauksesta, niin kyllä meillä täällä valtion puolella, eli näiden kolmen ministeriön kesken, mutta myöskin VM:n sisällä sekä niin kuin kansantalous ja budjetti ja sitten niin kuin kunta- ja aluehallinto-osaston kesken käydään koko ajan tätä paranevaa yhteistyötä, että miten se rakenne käytännössä tulee toteutumaan, ettei tule sitä viestiä alueelle päin, että olisi erilaista ohjausta, erilaisia näkökulmia. Vielä yhden huomion otan tähän tästä ennakoinnista ja reagoinnista. Aivan samaa mieltä olen siitä, että olisi hyvä, että meillä olisi ollut kaikki tiedot kaikista asioista, kun tätä lainsäädäntövalmistelua tehtiin. Mutta valitettavasti näin isossa uudistuksessa näin ei ole koskaan. Ja sen takia esimerkiksi yli huomenna torstaina annetaan tämä laki, jossa tätä kertakorvauksen aikataulutusta siirretään aikaisemmaksi, että se tulee siihen 2-3 ja siirtymätasausta. Ja sitten tulee vielä nämä yliopistosairaalan rahoitukset ja muuta, jolla yritetään tulla vastaan siinä, että alueiden siirtymän olisi mahdollisimman niin kuin luottamusta herättävä ja saataisiin kaikki hyvin alkuun. Hyvä, kiitoksia ja kiitoksia todella paljon myös omasta puolestani kaikille alueille, olen siis sosiaali- ja terveysministeri Hanna Sarkkinen, ja oli erittäin mukava kuulla, että asiat etenevät, joskin kävi selväksi se, että muutosta tehdään hyvin poikkeuksellisissa olosuhteissa ja myös ehkä poikkeuksellisen sumuisissa näkymissä ja erikoisessa ja haastavassa maailman tilanteessa. Kuultiin oikeastaan kaikkien suusta se kaikilta alueilta, että turvallinen siirtymä on prioriteetti numero yksi ja sitä sen tietysti täytyykin olla. Mutta kyllähän tämä näin vaativa ja iso muutos, niin kyllähän tässä korostuu henkilöstöjohtamisen merkitys ja se, että henkilöstön työhyvinvoinnin kehittäminen, niin se on ihan jokaisen hyvinvointialueen strateginen menestystekijä, ehkä se kaikista tärkein ja kriittisen menestystekijä, ja siinä mielessä on tärkeää pitää huolta siitä, että henkilöstö pysyy mukana muutoksessa, mutta sitten toisaalta myös, että jokaisella alueella tehdään niitä kehittämistoimenpiteitä entistä paremman henkilöstöjohtamisen ja työhyvinvoinnin kehittämiseksi. Pienenä nostona nostan esiin yhdyspinnat ja moniammatillisen yhteistyön ja niiden turvaamisen tässä muutostilanteessa, että asiat ja palvelut kansalaisten näkökulmasta jatkuu ja moniammatillinen yhteistyö jatkuu, mutta sitten toisaalta, että myös, että niitä kehitetään jatkossa. Tässä sosiaali- ja terveysalan järjestöt on erittäin tärkeässä roolissa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, mutta sitten toisaalta esimerkiksi Kela ja työllisyyspalvelut, erittäin merkittävä rajapintakohde. Mutta hyvät ystävät, varmaan se tavoite on se, että vuodenvaihteessa ihmiset eivät huomaisi muutosta, mutta että muutaman vuoden aikajänteellä ihmiset huomaisivat positiivisen muutoksen, ja se on varmasti se meidän yhteinen tavoite. Kiitos. Joo, kiitos ja kiitos tästä katsauksesta. Todella arvokasta ja hyvää. Ja mä löysin tästä, tai mä kirjoitin ylös tällaista 25 sanaparia, ja tässä on muutama on jo viitattu. Kyllä täytyy sanoa, että valtavan ison työn olette tehneet, että silloin kun tämä nyt laki annettiin eduskuntaan, niin kyllä minä jo vähän silloin pelkäsin, että tästä tulee ehkä jopa liian tiukka aikataulu, mutta osoittautuikin, että olette, vaikka menee jossain kohdin kalkkiviivoille ja jossain kohdin täytyy sitten se viimeistelytyö tehdä ensi vuonna ja tulevina vuosina, mutta kuitenkin, että aika hyvällä mallilla ja mukava kuulla, että tässä oli jopa innostusta ja sitä, että tämä turvallinen siirtymä oli niin kuin se, varmaan se otsikko tälle koko katsaukselle. Sitten muutama asia, tämä konkretian taso niin kuin oli minusta hyvä, siinä taisi olla Keski-Pohjanmaan
katsauksessa, jossa puhuttiin sopimuspalokunnista ja keittiöistä ja kaikki tämä on sellaisia niin kuin konkreettisia asioita, mihin täytyy löytää ratkaisuja tietysti, ja se on niin kuin tärkeä asia. Ja minusta se kansalaisviestinnän niin kuin painottaminen, niin se on varmaan meidän yhteinen tehtävä sitten, että se on todella, pitää hoitaa, että nyt on 40 päivää aikaa siihen, kunnes aloitatte toimintanne. Sen edellys on tuossa, että här finns utmaningar fortsättningsvis, inte minst när det gäller ekonomin, och det kom fram i flera inlägg. Det är bra att minnas att vi har de här tre åren som den här budgeten eller ekonomin ska balanseras på, men det är klart att här finns utmaningar av flera olika det där arter. Jag är också väldigt, väldigt nöjd över att vi fick den här siirtymätasaus hoidettua ja myös yliopistosairaala lisää nyt tällä tavalla maaliin tässä hallituksessa, joten se varmaan auttaa. Odotamme innolla, että toiminta käynnistyy, ja varmaan se, mä sanoin silloin kun tähän lähdettiin, että jos tämä uudistus onnistuu todella nappiin, niin sitten kansalaiset ei ensimmäinen päivä tai toinen päivä tammikuuta huomaa mitään eroa. Mut sitten tietysti palvelut paranee sen jälkeen, mutta ja näyttää siltä, että taisimme onnistua aika hyvin. Joo, kiitoksia. Hyvää päivää myös minun puolestani. Olen Timo Reina, valtiosihteeri, ja olen tässä ministeri Saarikon ja Honkosen edustajana, jotka myöskin tässä sote-ministeriryhmän kokoonpanossa vaikuttavat. Mä haluan myös kiittää näistä hyvin havainnollisista määrämittaisista esityksistä. Kyllä ne ainakin minulle loivat tämmöistä kuin rauhoittavaa kuvaa siitä, että asiat ovat hallinnassa, tiedetään mitä tehdään. Tämä toimeenpano ratkaisee on ollut yksi tämän uudistuksen niin kuin tämmöisiä sloganeita ja ajatuksia. Ja tästähän on nyt sitten kysymys, että lainsäädäntö antaa raamit ja resursseista varmasti aina niukkuutta, mutta sitten viime kädessä kysymys on siitä, että miten taitavasti alueella onnistutaan uudistus tekemään ja myöskin sitten pitämään tietysti se luottamushenkilösfääri siinä mukana. Hyvin tuli myös esille se, että kuinka alueet on erilaisia, lähtötilanteet on erilaisia, se tietysti vaikuttaa siihen, että kuinka pitkällä ollaan, mutta jossakin määrin ehkä myös sit niin, että erot supistuvat tässä, kun mennään kohti vuodenvaihdetta ja sitten sen yli, että syntyy kuva, että kaikki olette aika hyvin tässä aikataulussa etenemässä. Riskejä on ICT-puolella ja muuallakin, mutta ne on lähes sitten ehkä kuitenkin samoja kaikille, ja niitä pitää pystyä niin kuin hallitsemaan. Sitten ehkä se niin kuin riman asettaminen myöskin, että korostitte monet sitä, että pitää tehdä tuolla turvallinen siirtymä, palkat pitää saada maksuun, potilaiden tiedot pitää saada kulkemaan tämän vesiesteen yli, niin kuin joku kuvasi tätä asiaa aika hyvin. Ja sitten varmasti on niin, että niin kuin isommat uudistukset voidaan sitten ehkä tehdä ja toteuttaa ja johtaa sen jälkeen, kun nämä tavallaan tuotannon tekijät sitten aidosti ovat järjestämisvastuullisten alueiden harteilla. Mutta näillä muutamilla huomioilla, niin kiitoksia oikein paljon tästä katsauksesta. Krista Mikkonen. Joo, toivottavasti kuuluu. Kuuluu hyvin, kiitos. Hienoa, terveiset täältä etää, ja kiitos kaikille hyvinvointialueille hyvistä tilannekatsauksista. Tämä sote-uudistus on hyvin historiallinen muutos, ja järjestämisvastuu vaatii kiistatta paljon työtä. Ja oli hieno kuulla, kuinka tästä työssä on edetty, ja oli myös hieno kuulla siitä innostuksesta ja uskosta, mitä teidän puheenvuorosta nousi esiin. Tärkeää on tietysti nyt saada sujuva siirtymä vuodenvaihteessa toteutettua, mutta on selvää, että hyvinvointialueita koskevaan lainsäädäntöön ja rahoitusmalliin liittyy varmasti myös jatkokehittämistarpeita, joita on kartoitettava yhdessä hyvinvointialueiden kanssa ja palattava niihin sitten myöhemmin. Sisäministerinä haluan kommentoida muutamalla sanalla myös pelastustoimea, joka on suomalaisten turvallisuuden kannalta keskeinen palvelu niin normaalia oloissa kuin kriisitilanteissa.
Pelastus toimii uusilla hyvinvointialueilla sote-toimialan rinnalla ja on tärkeää, että se saadaan hyvin integroitua mukaan. Pelastustoimen rooli turvallisuuden ja varautumisen yhteensovittajana on tärkeä ja se korostuu entisestään näinä aikoina. Vaikka pelastustoimi on toiminut alueellistettuna jo liki 20 vuotta, on hyvinvointialueuudistus iso ponnistus etenkin hallinnon osalta sekä sen osalta, että sote ja pelastus pystyvät jatkossa tekemään aiempaa tiiviimpää yhteistyötä ja sitä kautta löytämään myös uusia hyviä käytänteitä. Sote-uudistuksen rinnalla pelastuspalveluihin kohdistuu kansallisia kehittämistarpeita. Suurin haaste on rahoituksessa ja henkilöstötarpeessa. Tällä hallituskaudella olemmekin jo lisänneet pelastajien koulutusmääriä, mutta tarve on vielä paljon suurempi. Tarvitsemme yli 1000 uutta pelastajaa vuoteen 2030 mennessä. Mutta todella haluan kiittää hyvästä työstä, mitä alueilla on tehty, ja toivon, että jatkatte sitä niin, että vuodenvaihteessa siirtymä on sujuva. Ja niin kuin tässä moni on sanonut, että tavoitteena on se, että alueen asukkaat eivät huomaa sitä isoa muutosta, mitä tässä on tehty, vaan kaikki palvelu ja toiminta jatkuvat yhtä sujuvasti kuin ennenkin. Kiitos. Kiitoksia ministeri Krista Mikkonen. Ja Kaima jatkaa. Oikein. Kiitoksia näistä puheenvuoroista, jotka alueet käyttivät. Nyt varmasti huomaatte, kuinka tällaiselle yhteenvetävälle tilaisuudelle on ollut tarvetta. Olemme ministerityöryhmässä seuranneet hyvin tarkasti hyvinvointialueiden toimeenpanoa ja ajattelimme, että nyt olisi varmasti sopiva aika myöskin kertoa kaikille suomalaisille kuulijoille, miten hyvinvointialueilla menee. Tämä kierros oli varmasti erittäin informatiivinen juuri siinä suhteessa, että huomataan, kuinka paljon tätä työtä on jo tähän mennessä tehty ja kuinka merkittävästä siirtymästä tulee olemaan kysymys tuossa vuodenvaihteessa. Itse olen hyvinkin paljon pohtinut näitä riskejä, kuten koko ministeriryhmäkin, ja olemme seuranneet erityisesti tiettyjä valmistelun kipupisteitä. Yksi niistä varmasti turvallisen ja sujuvan siirtymän näkökulmasta on se, miten ICT-järjestelmät tulevat toimimaan. Ja kyllähän nämä kymmenet ICT-järjestelmät ja niiden yhteensopivuus ja toimivuus on varmasti yksi meidän haavoittuvuuttamme mahdollisesti edesauttava tekijä, jos jotakin sattuu ja vettä tulee kenkään. No, eri alueilla tämäkin asia on hyvin eri tavalla tällä hetkellä meneillään, koska osa on jo integroinnin yhteydessä tehnyt valtavan ICT-loikan. Toiset ovat joutuneet tekemään sitä kovalla kiireellä tämän valmistelun yhteydessä. Eli hyvin erilainen on lähtötilanne myös tässä suhteessa. Toisaalta palkkahallinto ja taloushallinnon toimet ovat olleet haasteellisia ja siihen on liittynyt monenlaisia vaikeuksia, jotka sitten on kuitenkin alueella selätetty. Nämä varmasti niin sanotut tietojärjestelmien haasteet tulevat olemaan yksi kipupisteemme, miten alueet selviävät tästä vuodenvaihteesta sujuvasti niin, että siirtymä on turvallinen. No, tulevatko palkat maksuun ja saadaanko tieto liikkumaan? Ne ovat isoja kysymyksiä uskottavuuden ja luotettavuuden näkökulmasta. Erityisen huolissamme olemme olleet ministeriryhmässä siitä, toimivatko todellisuudessa tietojärjestelmät tammikuun ensimmäisestä päivästä niin, että potilastieto liikkuu. Se on iso riski, koska alueella on hyvin erilainen tilanne myös tässä suhteessa. Ja olemme seuranneet tätä alueiden toimeenpanotyötä ja on hyvä sanoa, että useita järjestelmiä on pystytty jo tähän mennessä testaamaan. Eli ei ole kysymys siitä, että kun kello naksahtaa ja viisari naksahtaa 00 sinä yönä, niin lupeako sitten tieto liikkumaan, vaan kyllä näitä turvallisen siirtymän ajoja on tehty jo paljon aikaisemmin ennen sitä. Et siltä osin myöskin alueella on hyvä tieto siitä, että mitä haasteita siellä on sitten seuraavien viikkojen päähän vielä ratkaistavana, jotta kaikki menee hyvin. Tässä myöskin käytiin keskustelua siitä, että millä tavalla potilaiden sujuvat palvelut voidaan turvata. Eli kyllä meidän tehtävä on turvata ensinnäkin palveluiden toimeenpano sujuvasti, mutta myös se, että ihmiset kokevat, että se palveluiden saanti on häiriötöntä. Ja millä tavalla sujuvat
palveluketjut sitten taataan. Se on erityisesti niillä alueilla, joissa palveluita ei ole vielä perustason ja erityistason välillä integroitu, niin iso haaste, koska silloin laitetaan monien eri sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestäjien ja pelastustoimen palvelut yhteen ja katsotaan, että näiden palveluiden pitäisi pelata myös potilaiden näkökulmasta. Pidän sitä myös tärkeänä, että ihmiset kokevat, että hyvinvointialueelle siirryttäessä ei ollut ongelmia siinä, miten palvelut pelaavat. No sitten rahasta on aina puutetta ja tässäkin tilaisuudessa käytiin hyvin hyvää keskustelua siitä, että millä tavalla tämä turvallinen siirtymä voidaan tehdä myöskin taloudellisesti. No varmasti kellon lyömällä 00 ei ole suurta merkitystä sille, millä tavalla nämä taloudelliset haasteet ratkaistaan, vaan näihin edeltäviin ne kaikkein isoimmat riskit liittyvät. Mutta pidemmällä juoksulla on selvää, että hyvinvointialueiden talouden näkökulmasta niin myöskin täytyy tulla meille kaikille tunne, että tämä talous on myös turvattu. Ja tähän liittyy nimenomaan se, että nämä puheenvuorot, jotka käytettiin, yhdistävä tekijä on se, että kuinka paljon alueilla tosiasiassa tällä hetkellä on hoiva- ja hoitovelkaa. Ja se tulee niin monesta eri lähteestä. Kaikki me näimme koronan ja siihen liittyvät hoitovelkaan ja hoitovelkaantumiseen liittyvät ongelmat. Toisaalta me olemme nähneet myöskin työmarkkinoilla niin epävarmuutta nimenomaan tämän työtaistelutoimien johdosta ja siihen taas sitten liittyy se, että pitkät vuorovaihto- ja ylityökiellot johtivat siihen, että hoivavelka on syntynyt. Ja kun tässä on viitattu myöskin henkilöstöpulaan, niin on selvää, että meidän hoitovelkaa omalta osaltaan nostaa se, että meillä ei ole ollut tekijöitä kaikille niille toimenpiteille, joita sosiaali- ja terveydenhuollossa pitäisi tehdä. Ja tätä kautta hoitajapula on entisestään vaikeuttanut tätä yhtälöä. Ja syntynyt hoito- ja hoivavelka on asia, joka on myöskin ratkaistava, koska se vaikuttaa tähän hyvinvointialueiden rahoitukseen. Nyt käytännössä me pyydämme, että hoidetaan kaikki sairaat, joita on paljon enemmän kuin on alun perin ajateltu, ja paljon pienemmällä rahoituspohjalla, ja se ei valitettavasti onnistuma. Tähän asiaan hallitus sitten palaa, ja tätä kautta katsotaan, miten tätä kokonaisuutta pystytään eteenpäin viemään. Mutta olen hyvin tyytyväinen siitä, että nyt myöskin kaikki ovat päässeet tähän samaan hyvinvointialueiden veneeseen. Ja tässä varmasti tulee sellainen tunne, että luojan kiitos, meillä on vain kaksi tehtävää, jotka siirtyvät. Että siltä osin tässäkin taitaa olla jo turvallisen siirtymän näkökulmasta tehtävää. Eli sekä sote- että pelastustehtävät tässä nyt sitten siirtyvät. No, tällä puheella totean, että oli ilo kuulla alueita ja me kuulemme vielä ennen joulua toisen erän. Katsotaan, onko tämä toteuttamismuoto sama kuin nyt vai mennäänkö sitten tarkemmin alueiden kysymyksiin niin vähän erityyppisillä järjestelyillä. Mutta olemme innolla vielä tarjoamassa myöskin suomalaisille mahdollisuuden kuulla, miten hyvinvointialueella mennään. Et varmasti sopiva ajankohta on sitten vähän ennen sitä jouluaikaa, niin kuullaan, että miten on asiat seuraavien viikkojen aikana liikkuneet, ja sitten on hyvä taas vetää yhteen. Tältä pohjalta olen iloinen, että meillä ensinnäkin hyvinvointialueiden johtajat pääsivät tähän tilaisuuteen, ja saimme myöskin yleisöä paikalle, eli suomalaiset ovat olleet siellä lankoilla, ja myös media on tilaisuus kiinnostanut. Kiitos omasta puolestani. Kiitos ministereille, ja nyt on sitten lyhyesti median kysymysten vuoro. Hiukan ollaan yliajalla. Mutta tuttuun tapaan puheenvuoron saa siis raise hand -komennolla ja kerrottehan, mitä tiedotusvälinettä edustatte ja oman nimenne kysymyksen aluksi. Ja todetaan vielä, että rajataan kysymykset tämän tiedotustilaisuuden aiheisiin ja yhteen kysymyksen kerrallaan, niin mahdollisimman moni pääsee kysymyksen esittämään. Päivi Paulavaara, ole hyvä. Haloo, kuuluuko sinne? Kuuluu kyllä. Hyvä, mainiota, kiitos. Arvoisilta ministeriltä kysyisin oikeastaan sitä, kun tässä pari kertaa todettiin, että uudistus on onnistunut, jos ei asukkaat huomaa mitään. Niin mikä se aikaspänni on, tai se tavoiteaika, milloin ajatellaan, että tämmöinen uudenlainen suomalainen sosiaali- ja terveydenhuolto olisi sitten uudistunut, eli moniammatillinen yhteistyö ja tavallaan pompottelu vähenisi, kaikki nämä alkuperäiset tavoitteet, mitä tälle uudistukselle on asetettu, niin minkälaisella aikataululla näitä asioita voidaan sitten odottaa?
Kuka vastaa tähän kysymykseen? Eli täällä jaetaan keskenämme puheenvuoroja. Luova järjestely. No, jos mä aloitan tältä niin kuin hallinnollisen puolelta ja varmaankin sote-puolen asiantuntijat voi vastata sitten siihen sisältöpuoleen, niin meillä on sillä erilaisia tilanteita, koska joillakin alueilla itse asiassa näitä integraatiomallejahan on viety jo eteenpäin, jolloin se myöskin niin kuin näyttäytyminen sinne kansalaisille uuden tyyppisenä palveluiden järjestämisenä ja uudenlaisena malleina on varmaankin jo jonkun verran toteutunut. Ja sitten se, että kuinka pitkä aika tästä eteenpäin, niin on niin kuin kaikki käyty läpi, koska ajattelen ainakin, että on tämmöinen joustava prosessi. Käytän yhden esimerkin, koska viime viikonloppuna olin itse fyysisesti tuolla Etelä-Karjalassa ja tutustuimme näihin palveluautoihin, eli liikkuviin palveluihin konkreettisesti. Siellä ne ovat realistisesti jo toimiassa, hakemassa laboratorionäytteitä, hoitamassa hammastarkastuksia. Jotenka jollakin alueella, muun muassa tämä, mistä monella alueella nyt puhutaan, että onko se yksi vaihtoehto, niin on jo käytännössä toteutettu. Niin tässä varmasti oli kysymys juuri siitä, että milloin sitten se iso kuva toteutuu, mitä tällä uudistuksella lähdettiin hakemaan. Eli miten sosiaali- ja terveydenhuollossa toiminnallisesti näkyy se, että ollaan tultu yhteen. Mä uskon, että se alkaa näkyä jo ensi vuonna, erityisesti niillä alueilla, joissa integraatio on todella pitkällä, niin se on näkynyt jo tähän mennessä, mutta myös niillä alueilla, joilla on ollut tällaiseen integraation erityyppisiä kokeiluita, esimerkiksi kotihoitoa on voitu jo tällä hetkellä järjestää niin, että niin erikoissairaanhoidon palvelut kuin tällainen perusterveydenhuollon palvelut ovat olleet ikään kuin saman ketjun alla, ja siinä on jo palveluita integroitu, että ei ollut väliä enää, että onko se sitä perustasoa vai onko se sitä erityistasoa. Ja tätä kautta tämän tyyppisiä kokeiluita meillä on ollut jo paljon tässä välivaiheessa muuallakin. Mutta kyllä pidemmällä aikavälillä, varmasti seuraavien 2-3 vuoden aikana, niin se hyöty, mikä tästä tulee, niin alkaa näkyä siinä, että nämä palvelut on saman ketjun alla. Silloin ei tarvitse kiistellä siitä, että saadaanko potilaat ikään kuin sairaalahoidosta palautettua takaisin sinne perustason mahdollisen vuoden osastohoitoon sen jälkeen, kun leikkaukset tai muu äkillinen syy, joka on johtanut sairaalaan, on poistunut, niin tämän kuntoutusvaiheen aikaansaaminen niin ei enää ole kiistakapulana, kun ei tarvitse järjestäjien välillä kiistellä siitä, että miten potilaan palveluketju sujuvasti laitetaan kuntoon. Se on silloin saman järjestäjän alla tämä kysymys, ja tätä kautta tämän tyyppiset mahdollisuudet tulee meille ihan eri tavalla tehtäväksi. On myöskin tärkeää pohtia, että miten me saamme mahdollisimman aikaisin ihmiset hoitoon, jotta koskaan ei päädyttäisi sinne kaikkein raskaimpien palveluiden piiriin. Ja kun järjestäjiä on jatkossa siellä alueellisella tasolla vain yksi, niin se intressi on paljon suurempi siihen, että perustasoon hoitoon pääsyyn satsataan, jotta sitten ihmiset tulevat pienemmillä vaivoilla sisään ja sitä kautta tulee myöskin edullisemmaksi. Tämä myöskin sitten johtaa siihen, että sitä kuormitusta erityistasolle ei niin paljon tule. No, tässä joitakin esimerkkejä, mutta uskoisin, että tämä rupeaa varmasti näkymään hyvin nopeasti. Kiitos. Enempää kysymyksiä täällä ei näyttäisi olevan, joten kiitokset hyvinvointialueen johtoon, ministereille ja virkakunnalle, median edustajille, tulkeille täällä ja VM:n tekniselle avulle ja osaajille ja siellä ruutujen ääressä tilaisuutta seuranneille. Lisätietoa uudistuksesta ja alueiden tilannekuvasta löytyy soteuudistus.fi nettisivultamme. Mukavaa päivän jatkoa. Tilaisuus on päättynyt. Hei hei. No, hei hei.